Alright, kuuluuko äänet? No niin, tervetuloa tämän striimin pariin. Tervetuloa tänne Hope ry:n hyväntekeväisyysstriimiin. Tämä tulee suorana täältä Seinäjoen Ilonasta. Mun nimi on Martin Kalliola ja mä toimin tämän illan juonteena täällä. Ja olen täällä yhdessä tällä hetkellä tämän illan isännän tai illan taikurin kanssa, joka on laittanut hommat pystyyn täällä näin. Kiitos sulle, Snabu, että saan olla täällä. Kiitos, mahtavaa. Eli homman tarkoituksena on se, että kerätään, tämän striimin tarkoituksena on siis kerätä lahjoituksia tänne Hope ry Seinäjoelle, joka toimii siis lasten tasa-arvon puolesta. Ja tosiaan niin hyväntekeväisyys lahjoitusohjeet löytyy tuosta striimin alapuolelta YouTuben descriptionista tai sitten Twitchistä, eikö sielläkin ole? Sielläkin sekä Facebookista. Yes. Eli sieltä hommat löytyy ja tosiaan tänä iltana meiltä nyt tulee Hesa-äijä. Kyllä. Hesa-äijä tulee, niin meille tulee Ossi Viljanen, pitkälinen yrittäjä ja Seinäjoen yrittäjien puheenjohtaja. Ja sitten meille tulee Kuosi, joka tulee vetämään oman kappaleensa tuohon tähän suoraan lähetykseen. Sen jälkeen tulee Mikko Jokipii, Kurikan kaupunginvaltuutettu ja SIK Esportsin perustaja. Hän tulee kertoa meille striimaamisesta. Ja sitten sen jälkeen Hesa-äijä vetää keikan ja ilta jatkuu siitä sitten jollain saunaan ja joillain puistoon ja niin poispäin. Kyllä, ja ehkä vähän jäädään soittelemaan tuohon vähän musaa muutenkin siihen loppuun sitten muutama tiskivakan voimin. Että saanko mäkin soittaa? Saat, totta kai itse asiassa mielellään, voit tulla soittamaan. Pidetään sulle pieni DJ-oppitunti. Okei, mä oon vähän ootellutkin. Ei tarvi ottaa verkkokurssia. Ei tarvi. No niin. All right, täällä käy chatti kuumana. Chatti käy kuumana, eli tänne tosiaan niin YouTuben chattiin voi laittaa viestiä, Facebookiin voi laittaa viestiä, Twitchiin voi laittaa viestiä. Pistäkää kysymyksiä tulemaan Ossille. Tämä on hyvin ainutlaatuinen tilaisuus, kun semmoisia kysymyksiä pääsee laittamaan, hän ei ole aina tavoitettavissa. Ja sitten on Mikko Jokipiille, pystyy laittamaan pelistriimaamisesta viestiä. Ja tosiaan Hesa-äijälle, minulle, Snabulle. Nyt on hyvä tilaisuus siihen. Täällä niin chattikää kuumana. Mun pitää vähän zoomailla tänne ruutuun, että mitä siellä näkyy, kun on niin pientä tekstiä. Mennään tänne tietokoneen ääreen. Jaha. Juonteja, kaikki kuuluu. Kuuluu. Pidätte mikkiä lähempänä. Hyvin kuuluu, kun pidätte mikkiä lähempänä. Nättiä. All right. No niin, missäs Hesa-äijä on? Marjos, tuus tänne näin. Tuus kertoa biisistä, tiedätkö, kun Marjos on ollut 7300 päivää radalla ja sen jälkeen, tai sitä ennen se oli käynyt tuolla terassilta, lähti lentoon ja nythän on sitten naamat, niin mitä tämä tarkoittaa? Tuuks se kertoa meille? Moro, äijä. No niin, moro. Kiva, kun sä oot täällä. Mikki päällä. Virta sieltä alhaalta. Pohjustaan tämä hommaa sen verran, että minä ja Marjoshan ollaan tunnettu jo ainakin 4 vuotta. 420 vuotta kyllä. Pitää paikkansa. Silloin kun mä muistan, kun sun ura lähti käyntiin ja me itse asiassa aloitettiin vähän samanlaisilla hommilla, semmoisella lyhyellä sketsivideolla tuolla Instagramissa. Ja joo. Sitten susta on tullut yhtäkkiä artisti ja 4 vuotta, niin kuin 4 vuotta mennyt aivan siivillä, sä oot yhtäkkiä artisti ja sulla on tullut vaikka kuinka monta platinalevyä ja biisiä. Ja niin ja katsotaan mun parta. No vähän. Että kun sekin on kasvanut noin aika lailla. Mä katsoin siis, kun mä vähän hämmennyn, kun mä katsoin sitä sun uutta musavideota, että siinä on tullut yhtäkkiä parta, että onko tää nyt Hesa-äijä vai Kasmiri vai sun lippis on jäänyt nyt pois, että onko se ollut ihan strateginen ratkaisu? Näyttää vähän merimieheltä. Pikkasen. Joo, ei kun siis mä huomasin vaan yhtäkkiä yksi aamu, että Jukra Vitti, mustahan on tullut mies. No, niin sit mä ajattelin, että kyllä ne miehellä parta pitää olla. No totta kai, se pukee sua. Pandemiaparta. Niin. Joo, kyseessä on siis pandemiaparta ja mä ajattelin, että mä kasvattelen tässä partaa nyt niin kauan, että kunnes meillä on sitten seuraava keikka niin kuin live-yleisö edes ja sitten leikataan vasta parta pois. Et siihen asti mä muistutan itselleni, että ei ole paljon töitä tällä hetkellä. Okei. Onko se sitten silleen, kun sinne parta lähtee, niin haivenet myydään ja lahjoitetaan hyväntekeväisyyteen sitten siitä saadut? No katsotaan, mä ajattelin itselleni tehdä kaulahuivi niistä ja katsoa mitä sitten jää sen jälkeen. Okei. Mutta tosiaan uusi biisi on tullut. Se on ollut nyt alle 12 tuntia tuolla livenä. Mä tultiin tuossa Helsingistä, tultiin tänne Seinäjoelle automatkalle ja mä seurasin Marjosta, kun hän koko ajan katsoi puhelimeltaan, että paljon siellä on niitä striimejä. Niin miltä se nyt näyttää ja ennen kaikkea, että mistä tämä biisi kertoo? Anna tulla. No siis hyvät näyttää. Iso kiitos siis kaikille, ketä on pistänyt ihanaa kommenttia biisistä. Ihanaa, että
tykkäätte. Tämä on aika henkilökohtainen biisi, tai niin kuin, tämä on ehkä vähän herkempää tuotantoa, mitä multa olisi niin kuin odotettu. Ja totta, no niin, sitten mä ajattelin, että nyt kun on vähän erilaiset ajat, niin kiva tehdä vähän jotain erilaista julkaisua musapuoleltakin. Ja nyt tuli tämmöinen biisi, kertoo minun nuoruuden ystävistä, rakkaista ystävistä. Ja mun mielestä varsinkin tämä kevät on ollut vähän erikoinen ja vähän vaikeampi, niin sitten se on ollut ihanaa, että on niin paljon ollut rakkaita ihmisiä ympärilläkin ja on voinut tukeutua. Ja se on hyvä muistaa, että sit kun niitä hyviä ystäviä on siinä ympärillä, niin se on aikamoinen rikkaus. Niin tämä kertoo nyt sit siitä. Ai, sepä. Joo, mut siis näyttää hyvältä, tosi hyvä fiilis. Tämä on semmoinen biisi, mitä mä olen jännittänyt tosi paljon niin tämän julkaisuun. Ja nyt sit porukka otti tämän ihanasta vastaan, ja niin näyttää kivalta ja mulla on hyvä fiilis. Nättiä. Mä lähdin kuuntelemaan sitä biisiä, sen nimi on Naamat, niin mä olin sille, että okei, nyt tää on taas juomabiisi. Sitten mä katoin sen musiikkivideon, sitten mä olin sille, että tämähän kertoo niin kuin ystävyydestä ja rakkaudesta ja tiedätkö, tällaista läheisyydestä. Mä olin sille, että ohi, että siellä löytyy se herkän puoli sieltä kanssa. Niin rupesi tekemään heti mieli juomaa vai? Sen takia mä oon täällä. Joo, mä veikkaan kanssa, aika moni biisin nimen perusteella odotti ehkä jotain muuta, mitä sitten todellisuudessa on, mutta hyvä. Mä tykkään jotenkin hämmentää ihmisiä ja yllättää. Ja tää oli mun mielestä ihan yllättävä veto mult, mutta sitten taas loppujen lopuksi, oliko se sitten niinkään? Mutta sä onnistut siinä. Kyllä mä olin sille, mulla kukaan se kelkka ihan täysin ympäri. Mä olin silleen, okei, wow. Niin, koska mä olen jotenkin sellainen niin kuin pikkuhiljaa ehkä niin kuin asennoitunut siihen, että porukka niin kuin osaa jo odottaa sitä, että mä tein jotain yllättävää. Okei. All right. No, Snabu, sä oot kiertänyt Marjoksen kanssa nyt Hesajan kanssa pitkän pätkän. Alusta asti näitä rundeja, niin minkälaista se on ollut? Pelkkää juhlaa. Ihan kirjaimellisesti. Olisi siis aivan mahtavaa. Ollut kyllä hieno matka niin kuin koko ajan ja nähdä sitä, niin kuin, sitä nousua, kun ollaan menty. Aloitettu yhdellä biisillä, minkä hän veti itse asiassa täällä tässä baarissa mun kanssa silloin 3 kertaa, kun siellä ei ollut muita kappaleita. Ja bailattiin täällä ihmisten kanssa, hän oli hostaamassa ja siitä se sitten lähti. Tultiin tosi hyvin juttuun ja hän pyysi mua DJ:ksi ja mä olin siinä, että totta kai mä tuun sulle tiskiukaksi. Ja. Niin siis hän oli niin kuin ensimmäisiä tiskiukki tällainen, ketä mä olen niin kuin nähnyt baarissa, ketä sellainen niin kuin selvinpäin niin kuin stage divas. On niinku yleisö päällä. Wow. Kyllä, klikki tohon. Ja siinä kohtaa mä olin niinku, että mikä tämä olento on? Minun on pakko saada tämä. Joo, että hän on yhtä hullu kuin mäkin. Tosi kiva. Ja sitten me ruvettiin vaan Napirin kanssa muutenkin sen illan aikana sit niinku siinä juttelemaan. Ja huomattiin, että meillä on tosi samanlainen musamaku. Kyllä. Tosi samanlaiset arvot ja elämässä muutenkin niinku tosi samantyyppisiä ihmisiä ollaan. Niin sitten en mä tiedä. Sitten me näytetäänkin pikkasen samalta, jos mulla olisi vähän lyhyempää partaa. Monesti, mutta on sekoitettu häneen. Joo, monesti. Oletteko se niin kuin veljeksi vai? No, voi tos olla. Me näytään niin. Niin sitten mä ajattelin, että no, tämähän on aika hyvä tämmöinen dynaaminen duo. Sitten me Napilin kanssa kierrettiin 2-4 vuotta ja nyt sitten meidän bändi on tullut mukaan Ville. Meillä on niin kuin live-rummut kanssa mukaan nykyään. Et Ville on osa meidän perhettä. Ville ei vaan näytä meiltä, niin sen takia se ei pääse näihin haastatteluihin. Hän on meidän vastakohta. Hän on valkoinen arjalainen tatuoitu kaljumies. Okei. Arattakas, mä käyn nyt kurkistamassa taas täältä pienestä brändistä, että onko täällä hienoja kommentteja. Elikkä onnea Ilonalle, tosi hyvä on tää. Hei, täällä olisi hyvä. Olisi Hesa ja hyvä, jos olisi yhteisbiisi tulossa joskus, missä olisi Portion Boys ja Arttu Viskari. Voisi tulla hyvä biisi, jos keksitte hyvät sanat, olet Hesa ja mahtavaa. No ensinnäkin kiitos. Ja siis, vau, hyvä idea. Ei toi niinku mikään huono kompo olisi. Tuossa voisi ollakin ihan Portion Boys, minä ja Arttu. Niin, en tiedä. Saa nähdä, mitä keksitään. Olipa kiva, että heitit tämmöisen ajatuspallon tänne pyörimään minun aivokoppaani. Hyvä. Mietitään ja pidetään mielessä. Tuossa on ihan idea. Nyt yksi kysymys nopeasti. Kun sä oot tehnyt paljon tuommoisia biisejä, missä on ollut paljon niin kuin artisteja mukana, niin tuleeko sitä semmoista fiilistä, että hetkinen, että tässä nyt on liian monta kokkia keittiössä? Hyvä kysymys. Ei. Silleen mä ehkä niin kuin haluan tehdäkin semmoisten tyyppien kanssa musaa, kenen kanssa niin kuin ajatukset menee yhteen.
sillä, että sit jos on joku semmoinen tyyppi, kenen kanssa mä huomaan, että ei mulla niinku ajatukset mene aivan eri maailmoissa, niin se olisi hankala ehkä tehdä mitään niinku yhteistä biisiäkään. Et kaikki nämä tyypit ja artistit, kenen kanssa on yhdessä tehty biisejä, niin ne on kaikki ollut semmoisia tyyppejä, kyllä, kenen kanssa on niinku ajatukset mennyt yhteen ja koko ajan saman linjalla, että mitä haetaan ja mikä voisi olla suunta ja ne, niin no, se porukka on ainakin toiminut tosi hyvin, kenen kanssa mä olen tehnyt. Sitten jos jonkun kanssa ei ajatukset mene yhteen, niin en mä edes ehdota, että tehdä biisiä. Hei, mä haluaisin, voinko esittää toiveen? Voit. Mä haluaisin, että nyt sinä ja seksikäs suklaa tekisitte biisin tässä lähitulevaisuudessa. Suklaalle, jos katsot, niin. Joo, Vikille vaan terveisiin. Ja suklaa, kiitos. En mäkään niinku oikein tiennyt, että Suomen kansalliskala on joutsen, mutta nyt mäkin tiedän sen, niin kiitos siitä. Ei, mutta siis mehän Vikihän kanssa tehtiin yksi biisi. Viki oli mukana, me tehtiin yksi totuuden kanssa, se oli kimppabiisi nimeltä Pakettimatka, missä oli fiittaamassa, oli suklaa ja tota Slim Mill. Et sen verran kuitenkin ollaan Vikin kanssa tehty musa, siis seksikkään suklaan kanssa, mutta se voisi hauska tehdä joskus ihan niinku pelkästään mä ja suklaakin joku kimppabiisi. Pidetään sekin mielessä. Joo, se oli hyvä biisi se Pakettimatka. Tehän kävitte jossain Kreikassa kuvaamassa jotain matskua siellä. Espanjassa, Barcelonassa. Ui. 4 päivää oltiin poikien kanssa reissussa. Meillä oli sieltä semmoinen oma kämppä, missä kuvattiin sitten uimalta, että kaikki. Sitten mä ajattelin, että ei vitsi, hienoa poikien kanssa uimalla ja kaikki vitsi nautitaan. Ja siellä oli sitten joku 14 astetta lämmin tuonne kaikki 4 päivää. Että ei siellä hirveästi ollut niin kuin lämpöä niin kuin käydä uimalta. Mutta sitten niin videokuvaukset kuitenkin käyntiin, niin kyllähän me kaikki sinne kylmään vesialtaaseen mentiin sit ja näytettiin, että olisi ollut hirveän lämmin ja kiva, mutta kyllä se on kylmä ollut. Joo. No mutta hei, olisiko tämä, niin teillä alkaa tuossa keikkakohta? Joo, hetkeään päästä. Joo. Käy vielä vähän muutama kupi kaffet juomassa tuossa noin ja valmistaudu tuossa henkisesti. No niin, eli seuraavaksi tänne meille tulee toi Ossi Viljanen. Laittakaa tulemaan niitä kommentteja tuonne niin kommenttiosioon. Niin katsotaan vaikka haastattelun lopuksi sieltä, että jos Osille on tullut kysymyksiä, niin haastaa häntä vähän sitten niissä hommissa. Mutta mennäänkö tästä tauolle? Mennään tässä pienelle tauolle ja odotetaan tähän se semmoinen väliruutu, missä sitten näkyy Hope ry:n tilinumerot ja kaikki, niin saadaan sinne ehkä vähän lahjoituksia, niin sieltä vaan sitten ohjeet. Ja hei, tosiaan hyvän asian puolesta ollaan tänään liikenteessä. Kyllä, juuri jos ne. Sydämessä on semmoinen olo, että mulla olisi tuossa muutama roponen ekstraa, niin nyt on kohde, mihin laittaa sitten. Tämä menee hyvän asian puolesta ja me vedetään sitten tänään tosiaan kanssa vähän musaa, niin pistetään teidän jalatkin hytkymään siellä, niin ehkä sitten lähtee vielä enemmän ropossi. Just näin, ennen kaikkea muistakaa jakaa tätä striimiä ja videoita joka paikkaa someen, että saadaan sinne ihmisiä, saadaan niitä jakoja ja saadaan vähän rahaa sinne lapsille ja perheille sitten myös. Kiitos. Tehdään näin. Striimi jakoon ja nyt mennään tauolle pari minuuttia ja sitten Ossi Viljanen täällä haastateltava. Kiitos.
Vielä ei pyöri. No niin, ja tervetuloa takaisin tänne Hauparyyn hyväntekeväisyysstriimiin. Eli tosiaan tulee suoraan täältä Seinäjoen Ilonasta tämä lähetys. Ja mulla on täällä vieraana Ossi Viljanen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ossi, sä oot, sä oot ollut SIK:n yrittäjien puheenjohtajana, tai siis oot. Sä oot ollut kahden firman toimitusjohtajana. Sä oot tehnyt pesäpalloa, harrastanut yli 10 vuotta ja 12 vuotta ollut ravintola-alalla. Että miten sulla on riittänyt aika tähän kaikkeen? Nuorena kun aloittaa, niin kerkee tehdä monen moista, että eihän siinä mitään, mutta se on ollut aika hienoa aikaa. Tosiaan aikanaan on ollut 16-vuotias, kun on ekan kerran mennyt tuonne Lakeuteen keittiölle töihin ja sieltä kaikki alkoi. Ja sitten tarina on jatkunut tähän ja nyt vähän yli 40-vuotiaana sitten kuukausi sitten myin tuossa kaikki yritykset nyt pois ja nyt vähän mietitään, että mitä tehdään seuraavaksi. Okei, eli sulla on aika mielenkiintoinen vaihe tässä menossa tällä hetkellä. Tosiaan niin sä oot ollut ravintola-alalla 12 vuotta ja nyt tässä sä oot SIK:n yrittäjien puheenjohtaja, niin mä haluaisin jutella sun kanssa tuosta koronasta. Että nyt korona on paloteltu tuolla mediassa paljon ja on varsinkin niin kuin ravintolat on tosi pahoissa pulissa ollut nyt. Mutta sitten nyt on vatvottu aika paljon ja haluaisin puhua sun kanssa tästä, että miten tästä niin kuin eteenpäin. No joo, se on varmaan kaikille jo niin tuttu aihe toi, että siitä historiasta ei nyt kannata kauheasti puhua, on joka tuutti täynnä, mutta siitä tulevaisuudesta ehkä on mukavempikin jutella. Ja nyt tässä tulee sellainen, ehkä voi sanoa, että kuntoutusvaihe seuraavat kuukaudet ja varmaan tuolla jossakin lokakuun paikkeilla sitten, niin sieltä alkaa uusi arki ja nyt jokaisen on niin kuin hyvä ymmärtää sitten roolista riippumatta, että se arki on täysin toisenlainen kuin mitä se on ollut tähän asti. Joo, luuletko, että niin tulee paljon muutoksia, että siirtyykö esimerkiksi vaikka palaverit paljon enemmän tuonne internettiin ja niin digitalisoituuko tämä maailma nyt paljon enemmän sitten tämän myötä vai? No ehkä varmaan niin kuin isoin asia tulee olemaan just se, että niin kuin digitalisaatiosta puhuttiin jo aika sitten, että se tulee viemään niin kuin, ja ottaa vallan, mutta nyt niin kuin, tämä pakotti ihmiset siihen, että on opeteltava ne etäpalaverit ja muut. Ja jos on oma velipoika, joka ei ole tietokoneesta juurikaan mitään ymmärtänyt, niin on nyt niin kuin Teamsin kova käyttäjä. Niin, ja se on niin kuin aika hyvä esimerkki siitä, että nyt niin kuin moni yrittäjä on pakon edes oppinut siihen digitalisaatioon. Ja tällainen automaation lisääntyminen ja kaikki muukin tulee tähän maailmaan. Ja se on hyväksyttävä, jos et ole siinä mukana, niin kyllä siinä vähän sitten huonosti voi käydä. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan niin mäkin huomasin tuossa, kun niin monta kertaa tullut tänne kotia ja aina on ollut semmoinen, että joutuu niin vanhempia opettaa niin ainakin digilaitteissa näin ja varsinkin noissa puhelimien käytössä näin. Niin nyt aina kun mä oon tullut kotia, niin faijalle pitää kertoa, että miten Zoomi laitetaan ja miten on pitänyt Hangoutsi asentaa ja siis kaikki mahdolliset kun nämä laitteet ja hän on kanssa opetellut käyttämään niitä. Mutta tosiaan niin, nyt on jaettu tosi paljon rahaa yrittäjille. Tosi paljon rahaa yrittäjille. Mitä sä itse näet, että mitä näille rahoituksille sit, miten yrittäjät tulee käyttämään sitten niitä rahoituksia? No se on aina hyvä muistaa, että kumminkin Suomessa niin suurin osa yrittäjistä voi sanoa, että 99% yrittäjistä on kumminkin vastuullisia ja jos ne sitä rahaa saa, niin ne saa siitä tarpeeseen ja ne käyttääkin sen vastuullisesti, että nytkin on noussut kauhea kohu siitä, että on mennyt väärin paikkoihin rahaa. No, tällaisessa kiiretilanteessa, kriisitilanteessa, niin kumminkin pitää aina muistaa se, että kukaan ei ole täydellinen. Että jos joku ajattelee, että tässä tilanteessa olisi pystynyt hoitaa homman niin, että ei tule virheitä, niin aika ihme seppä olisi. Mutta okei, on siellä tullut virheitäkin, mutta hyväksytään nyt kumminkin se, että jos ei me oltaisi sitä tehty, niin kyllä me oltaisiin aikamoisen katastrofin edessä. Ja, no nyt nähdään niin kuin ravintola-alalla, niin tuolla varmaan syys-lokakuussa just tähän se totuus sitten, että selviääkö ravintolat sillä, että nyt niin kuin terassit saadaan auki ja puolet sisätiloista käyttöön. Kova työ on itse tietää sen niin kuin 12 vuoden kokemuksella, että vaikka on hyvä kesä, niin siltikin se ravintolan saaminen kannattavaksi, niin ei se mikään helppo rasti ole. No ei varmastikaan. Nyt on varsin kesätuloa ja niin kuin, nyt laitettiin ne uudet rajoitukset sinne lokakuun loppuun asti, vai oliko marraskuun alkuun asti. Nyt ei ole festareita ollenkaan. Ravintolat ei saa olla kuin 11 asti auki. Ihmiset joutuu keksimään uusia tapoja kokoontua. Niin varmaan sitten niin ravintolat joutuu keksimään jotain niin kuin tähän tilalle sitten. No joo, sellaista tyhjiötähän ne joutuu täyttämään, mutta jos mietitään sitä, että Seinäjoki pelkästään kaupunkina menetti tällä alueella vähän yli 30 miljoonaa sillä päätöksellä, että festarit peruutettiin. Mm.
niin siitä voi niinku ruveta laskemaan, että sitten kaikki muu sivuvaikutus, mikä on, on niinku, ja kuinka isosta asiasta puhutaan valtakunnallisesti, niin siinä on jo niin paljon numeroita, että itsekin pitää vähän laskea, että mitä tapahtuu. Niin tämä on niinku hyvä ymmärtää, että onhan tämä nyt melkoinen shokki ollut. Ja nyt esimerkiksi tällä alueella niin näkee kaikki ihmiset sen, että mitä ne, mikä niiden tapahtumien merkitys on meidän kaupungin identiteetille ja koko oikeastaan maakunnan identiteetille. Nyt jos joku on sanonut siitä, että Seinäjoki aina kun siellä on kaikkea ja iso paha ja muuta, nyt kun meillä ei olekaan mitään, niin mä uskon, että se näkyy myös tuolla maakunnassa ja ei se kenellekään positiivisena näy. Kyllä. Puhuttiin tuossa äsken, kun oltiin tuossa ennen tätä lähetystä, puhuttiin tuossa perustekemisessä, painoit mulle sitä, kun puhut, että niin kuin sanoit, että varsinkin nuorilla on sillä tavalla, että varmaan paljon nuoria katsojia, niin halusin ottaa tämän esille, että perustekeminen on kuitenkin se, mikä tavallaan, niin kuin, mitä ei voi unohtaa. Joo, sähkö ei tule töpselistä, että se tulee jostakin kauempaa, ja ihan sama on siinä niin kuin justiin työnteossa ja kaikessa muuskin, että pitää kunnioittaa sitä niin kuin päivittäistä arkea ja perustekemistä, että jos on hyvä koneen ääressä, niin ok, sillä joku on tehnyt paljon rahaa, mutta silti se on niinku aika pieni prosentti, joka siinä onnistuu. Että on niinku hyvä muistaa, että sellainen niinku perustyön tekeminen, niin sitä kannattaa arvostaa. Ja ne on aika kovia jätkiä tulevaisuudessa, jotka ylipäätään osaa tehdä käsillään jotain. Ja sitä vähän haluaisin kuin nuorillekin sanoa, että kannattaa pikkusen katsoa sinne ikkunan ulkopuolelle, että mitä sieltä löytyy. Ja siellä voi olla aika huikeitakin mahdollisuuksia, että se sellainen niinku ei nyt aivan palata kävylehmiin, mutta niin kumminkin sellainen, että sieltä kun vähän katsoo sieltä historiasta, niin sieltä voi löytyä aikamoisia menestystarinoita. Ja mä uskon siihen, että ne palaa vielä jossain kohtaa, mutta digitaalisuus tulee niihin mukaan. Kyllä. Ja mä oon itse tehnyt, niin kun, mä oon ammatikseni ollut somivaikuttaja viimeiset 5 vuotta. Ja tosiaan niin huomaan, että nuoriso ottaa tosi paljon vaikutteita sitten tämmöisiltä niin kuin somivaikutteilta, mitä ne tekee vähän niin kuin haaveille sellaisesta samanlaista elämästä, että reistetään ympäri maailmaa ja otetaan vähän niitä kuvia, tehdään sitä kaupallista yhteistyötä ja näytään sitä vanukaspurkkeja siihen kameralle. Ja että ne niin kuin ajattelee, että se on niin kuin tosi helppoa hommaa, että kaikki haluaa niin kuin tehdä sitä ja sitten ne ostaa samanlaisia merkkivaatteita, mitä artistit käyttää, vaikka välttämättä olisi edes varaa siihen, että otetaan sitä pikavippiä ja näin. Mutta siis mä itsekin miettinyt, että justiin tuo perustekeminen varmaan justiin se, että ne, ketkä tavallaan ymmärtää sen, että ei siellä Instagramissa tarvitse olla näkyvillä, että vaikka sun ei tarvitse olla se niinku hienoin jätkä kaikilla hienoimmilla merkkivaatteilla, että ne, jotka sitten jaksaa tekee sitä sen 10 vuotta, niin 10 vuoden päästä sitten näkyy se työn tulos sitten siellä. No joo, ja kyllä sitten itse muistelee jotakin yläasteaikaa ja niitä viimeisiä vuosia, niin silloin oli paljon kovia jätkiä ja vähän tuntuu, että ne niin kuin vieläkin luulee, että ne on niin kuin kovia jätkiä sillä, mutta sitten kun katsotaan, että minkälaisia jälkiä on jäänyt maahan, niin sieltä se totuus sitten kumminkin löytyy ja isossa kuvassa niistä sitten niin kuin arvostetaan sitten, että mitä on saatu aikaan. Ja se on ollut itsellä ainakin mukavaa, että on saanut tehdä aika paljon kaikenmoista ja sitten niin kuin muiden hyväksikin asioita, niin itse on nauttinut siitä ja se on täyttänyt mun sen tyhjiön. Mutta jokaisella ihmisellä on omat haaveet ja tavoitteet ja niitä kohti kannattaa mennä, että itse kannattaa päättää, mitä tekee, eikä sitä, että olla vaan pelkästään jonkun vaikutteiden alla. Se on justiin näin. Ja kaikki lähtee kuitenkin sitä perustekemisestä, että sitä ei kannata unohtaa. Miten sä sanoit? Joo, kellokin on ihan kova sana, että jos on 8 palaveri, niin se on 8 sitten se palaveri. Niin, joo. Tuo on semmoinen vähän niin kuin, että mistä susta tuntuu, että onko niin nykynuorisolla vähän niin kuin tuo aika semmoinen niin kuin toissijainen käsite, että jos sanoo, että pitäisi olla 8 paikalla, niin moni saattaa tulla vähän vartin ylittää sinne tieksä, ja lompsia paikalle. Ja miten sä näet nuorison tänä päivänä? Voihan se näinkin olla, mutta ei pitänyt muistaa silti, että kumminkin nuoriso on niin kuin aika lailla nykypäivänä valveutunutta ja kumminkin tiedetään sitten, että ehkä ne vaiheet on vähän erilaisia kuin meidän nuoruudessa, mutta kumminkin se just, että ne tietyt perusarvot pitää löytyä sieltä elämästä ja aikamäärä on ihan yksi sellainen peruslähtökohta, että ei niitä huvikseen opeteta, että miksi ne kellonajat on tärkeitä. Kyllä. Ja se on hauska nähdä, miten niin nuoriso on niin pirstaloitunut, että on niin tosi paljon sellaisia, niin on bisnesmiehiä ja sitten on semmoisia, niin kun Instagramista pystyy saada niin paljon vaikutteita niin sosiaalista mediasta ja sitten niin löydetään niitä omia idoleita sieltä ja on niin tosi paljon, niin halutaan kaikki haluaa olla erilaisia kuin muut. Ja sitten on niin hauska nähdä, että minkälaisia niin erilaisia arvoja sitä monilla on, että miten ne sitten niin nitoutuu yhteen. Sitten kuitenkin tässä yhteiskunnassa pitää mennä yhdessä eteenpäin, että ei kukaan niin yksin voi pärjätä. Joo, ei pesispeliä tai jalispeliäkään voita kukaan yksin, että kyllä siellä se joukkue tarvitaan. Ja,
ja totta, siihen yhdessä tekemiseen uskon. Ja tämä varmasti tämä korona-aika nyt teki myös sen, että osaltaan niin kuin varmaan väki vähän tiivistyi ja sellaisen yhteisöllisyyden merkitys nousi. Että kyllä mun mielestä ainakin se on ollut aika syvältä, että tota, et on voinut nähdä kavereita ja tota, se sosiaalinen piiri on aika pieni. Että ei mulle se some riitä, että kyllä mä haluan olla näin niin kuin kasvotusten ihmisten kanssa, nauraa ja pitää hauskaa. Kyllä, kyllä. Ja se varmaan tulee näkymään tänä kesänä, että mitä ihmiset keksii, kun ei ole niin kuin minkälaisia kokoontumistapoja ne keksii, kun ei niitä festareita sitten olekaan. Mutta tosiaan niin palataan vielä tuohon, että miten nämä yrittäjät on niin kuin selviä tästä koronasta nyt, että nyt kun alkaa tämä laskukausi ja sitten pikkuhiljaa alkaa se nousu. Sä oot nähnyt itse aikaisempia lamoja. Voiko sä nähdä tässä niin kuin jotain sellaista samaa? No joo, tuosta aika paljon nyt käynyt yritysten kanssa niin kuin ihan tällaista sparrausta ja tietyllä lailla nyt pitää niinku tehdä ne valinnat, että pitää pysähtyä, katsoa, että missä ollaan niinku nykyhetkessä ja missä kunnossa se yritys on, mitä resursseja sillä on, minkälaisia ihmisiä sillä on. Tietyllä lailla tehdä selkeämpi päätös siitä, että mitä me tehdään ja mitä me ei tehdä. Se on ehkä se niinku tulevaisuus ja sellainen, mikä ratkaisee nyt, että kuinka tässä sit loppujen puolustus selvitään. Monelle on suositellut sitä, että miettii niin kuin 5 vuotta eteenpäin selkeä valinta, että millä me ollaan niin kuin siinä markkinassa mukana. Että seurataanko me sitä, mitä muukin tekee, seurataanko me, mitä markkina rupeaa haluamaan, koska me ei tiedetä sitä. Vai yritetäänkö me syöttää sitten sinne markkinalle jotain uutta. Ja se yrityksen kunto ratkaisee, että minkä tien sä niistä voit valita. Että okei, se ensimmäinen on vähän niin kuin se pohjalainen mattokutomo, että kun joku keksi perustaa mattokutomon, niin pannaan samanlainen viereen ja sitten kukaan ei tehnyt ensimmäistäkään kauppaa. Että ei se ole ainakaan se vaihtoehto. Että varmaan se löytyy sieltä niin kuin markkinoiden seuraamisesta tai siitä, että lähdet voimakkaasti uudistamaan sitä omaa bisnestä ja sitä kautta sitä markkinaa. Kyllä. Mä luin tuossa semmoista erästä kirjaa, semmoinen kuin Start with Why. Simon Sinekin, tiedätkö miehen? En tiedä sitä, mä oon itse perehtynyt tuohon Sinisen meren strategiaan, mutta tuota, voisin veikata, että se on vähän samaan suuntaan. Mä en tiedä itse tämä Sinisen meren strategia. se sanoo siinä näin, että kun nykypäivänä on niin kuin lähes tulkoon minkä bisneksen sä perustatkaan, ja sitten joku huomaa, muukin huomaa, että sillä alkaa saamaan niin kuin fyrkkaa, niin sitten sinne tulee heti niin kuin paljon samantyyppisiä toimijoita, tulee heti paljon kilpailijoita, että sitten ne erottaa jyvä takanasta se, että minkä takia sitä hommaa niin kuin tehdään. No joo, millä toimialalla kaikki suomalaiset yritykset toimii? Mikä on vastaus? Sano sä. Ne toimii palvelualalla. Me tehdään kaikki asiat asiakkaita varten, ihmisiä varten. Mm. Ei me tehdä niitä itteemme varten tai sitä, mikä meistä tuntuu hyvältä. Että asiakashan se määrittää, että mitä halutaan ja se on niinku kaiken keskiössä. Ja riippumatta toimialasta, me tehtiin ohutlevytöitä, niin silti me oltiin palvelualalla. Mutta se oli vaan niinku palvelua sen ohutlevyn parissa. Ja se pitää muistaa. Ja jos nyt mietitään esimerkiksi sitä, että Suomessa on aika hyvä esimerkki Nokia siitä, että kun yritys luuli paremmin tietävänsä kuin asiakkaat, että mitä ne haluaa, niin sitten tuli joku kaveri, joka puolisyödyllä omenalla muutti koko markkinan. Ja se tekniikka oli Suomella 10 vuotta aikaisempi, mutta sitä ei johtoryhmän mielessä kukaan halunnut, ja me tiedetään lopputulos nyt, että kuinka kävi. No, kaikki en tiedä, miten siinä kävi. Joo. Nyt mulle tuli ajatus katkoa. Katsotaan, onko täällä nyt tullut kommentteja sutta, niin kysymyksiä Ossille. Täällä on onkohan mulla täällä kommentteja käynnissä? On käynnissä. Mä zoomailen tänne pienellä brändillä, mulla on täällä Ossi Viljanen, huutomerkki on täällä. Ei ole tullut ainakaan tähän mennessä vielä tullut kysymykset. Onko siellä, laittakaa vaan rohkeasti jotain kysymyksiä. Napakkaa kysymystä tulemaan vaan. Ehdottomasti. Tosiaan, sä oot nyt, sä olit 2 firman toimitusjohtajana, sitten sä olit vielä SIK:n tämän yrittäjien, Seinäjoen yrittäjien puheenjohtajana. Sä olit, teit sitä yhtä aikaa kaikkia. Joo, kyllä. Miten sulla riitti niin kuin aika mihinkään? Siihen on aika helppo vastaus. Palkkaa ympärillesi itseäsi viisaampia ihmisiä. Se on niin kuin, kumminkin aina pitää muistaa se, että vaikka nyt on eri rooleja ja muita, niin se on aika lailla kumminkin sellaista tiimin rakentamista. Ja sen takia niin kuin aika paljon joukkueurheilusta otan niin kuin omaan johtamiseen sellaisia eväitä. Ja sen takia mä palkkaan itteeni viisaampia ihmisiä. Mä oon ihan sinut sen kanssa, että mun ei tarvitse tietää kaikesta kaikkea, mutta mulla pitää olla numero, mihinkä pystyy soittamaan ja pyytää apua sit, kun sitä tarvii. Mutta sehän on järkevää johtamista, että palkkaa muita. Että
palkkaat sinne ihmisiä, jotka tietää, miten se homma tehdään, niin saadaan itse tehdä sitä. No joo, totta kai se vastuu ja kaikki muu on, mutta se niinku perusideologia siitä, että moni sortuu siihen, että ollaan niin helvetin itseellisiä ja ei se ole välttämättä niinku se ratkaisu. Ja sen takia olisi tärkeää muistaa, että arvostaa sitä muiden tekemää työtä, koska silloin kun sä saat sen joukkueen soittamaan hyvin yhteen ja tekemään töitä yhdessä, niin kyllä se tuloskin on selkeästi parempi. Kyllä. No joo, mulla alkaa olla tästä, niin nämä kysymykset alkaa pikkuhiljaa loppumaan. Mä haluaisin kysyä vielä sulle tästä näin yhden kysymyksen. Onko sun mielestä paluu tänään normaaliin? Yrittäjille tämän koronan jälkeen? No fakta on, se on sanonut se jo 2 kuukautta sitten, että sitä arkia, mitä elettiin, niin sitä ei tule enää. Se on mennyt ja me korjataan tämän jutun vaurioita seuraava 10 vuotta. Ja se on aikamoinen posti hoitaa ja sitä kukin hoitaa sitten omalla laillaan. Mutta se on harmi, ei me voitu sille mitään, mutta nyt se on täällä ja sen kanssa on opittava elämään. Ja se on hyvä muistaa, että se on fakta, että se on ensi kesänäkin täällä, että ei se poistu enää sillä lailla, että joku ilmoittaa joku kaunis aamu, että nyt koronaa ei ole. Että se on ja pysyy täällä, toivottavasti ei tule mitään niin kuin erikoisia muotoja, että ei saada kiinni, mutta se on syytä muistaa just nimenomaan, että se arki on erilainen ja sitä kannattaa niin kuin määrittää määräajoin sitä, että minkälainen se tulevaisuus on. Silloin sä saat parhaan tuloksen ja osallistaa ne ihmiset, mitä sun ympärillä on. Että se on vähän niin kuin tässä nyt bändi tänään, joka soittaa, että on tehnyt uuden biisin, niin yhtä lailla niiden pitää kysyä rumpalilta siihen, että miltä tämä kuulostaa. Että ei se riitä, että kitaristi on sitä mieltä, että tämä on hyvä biisi, mutta sitten jos kaikki on samaa mieltä, niin sitten se voi olla hitti. Tuli vielä hyvä kysymys tähän mieleen, kun tuossa on niin kuin varmaan paljon nuoria katsojia ja tuli mieleen, että viime lamasta nousi niin kuin isoja yrityksiä, niin kuin Uberia, WhatsAppia ja Airbnbitä on tullut sitten sieltä, mitkä on tänä päivänä niin kuin tosi isoja pörssiyrityksiä. Ja, niin haluaisin nyt kysyä sinulta, että minkälaisia yrityksiä sun pienestä pitäisi nyt niin kuin perustaa, jolla olisi mahdollisuutta nousta niin kuin tästä vaiheesta? Sellaiset yritykset tulee pärjäämään, jotka panostaa älyyn, automaatioon ja osaamiseen. Siinä on niin kuin ne asiat. Onko se sitten tekoälyä vai onko se ihmisten älyä, niin sen saa sitten jokainen valita toimialasta riippuen. Mutta siinä on niin kuin 3 asiaa. Ja automaatiokin pitää nähdä sillä, että ei se ole peikko. Et se joskus PRP:lle silloin, kun aikanaan 2 vuotta sitten hommattiin 2 miljoonan automaattilinja, niin kaikki kysyi ekana, että montako sai panna pois. Me sanottiin, että me palkattiin ekan vuoden aikana 20. Ne työpaikat syntyivät vain vähän eri paikkoihin, ei ne syntynyt sinne koneen viereen, vaan niitä tuli sitten insinöörejä ja suunnittelijoita ja myyjiä ja kaikkea muuta. Että ei se automaatio ole mikään peikko. Et sitä kannattaa itse asiassa viedä, että jos me halutaan olla maailmanmarkkinoilla mukana, niin se on vaan pakko olla sitä. Kyllä, sehän loppupeleissä niin helpottaa vaan meidän kaikkien duunia tässä automaatio. Niin, ihmisen arjen helpottaminen, se on ihan hyvä slogani siihen työntekoon. Kyllä. Hei, nyt kannattaa nuoret ottaa kopit noista vinkkeistä. Kiitos Ossi sulle, kun tulit vieraaksi. Mä olin todella innoissani tästä haastattelusta ja sain tästä itse tosi paljon myös. Ja toivottavasti sai myös katsojat. Tosiaan, mennään pienelle tauolle ja sen jälkeen Kuosiukot vetää tuossa keikan ja sitten palataan vielä Mikon kanssa pelistriimien pariin. Jes, kiitoksia.
Kylkin kyy. Väärä biisi. Väärä DJ. Etetään uutta DJtä. Pankaa Instagramin hakemusta. Pistetään sähköposti laulamaan he. Instagram kautta kuosiukkelit. Ja kommentti kieltä pauhuu. Ei tarvi olla häppäinen CV. Näin se on. Kerro Raminille. Vaan kitaran lyöntä. Sieltä lähtee. Tuomi Kerroniemi. Ketä me ollaan? Jaa. Mikki ja kaikki tarvittavan laitteisto. Ainut mitä puuttuu kuosiukkeleltä on taito. Sanoin jo paperi kun ne ois vitu pommeja. Kirjoitettu papereita painolta tonneja. Kriittistä skeidaa kun otas kovin kirjoittaa. Sanat saa enemmänkin korvat vihlamaan. Sananvarausto lopputon mut en löydä pohjaa. Päästä kuuluu täällä jo ollaan. Vaikka kuppi painuu enemmänkin länteen, kun meipä tulee taidot vasta ulosani jälkeen. Yritys semikova tyyli vähintäänkin oma, joten senkin noja pystyn sanoa kumittama tota. Tää jo fressi vaan vimpiltä kaivettu, joka sana vihosta on pitiksi vaihdettu. Enkä tiedä mitä pienistä häistä, kun joka päivä tulee oltua päissään. Tuos juukeli, kortteli, pompii, kahvoista kiinni, kun paska iske tonteen. Läpi lääni, et taajama tömisee. Blasterin pömisee. Koulu on nukes, soundista kuulee. Seinä joku Westside lännestä tuulee. Toiset räppää kännis ja läpäl, mut meidän konteksti on kännis et läpä. Meidän lyrikat tuski, saa haukkomaan happeen. Mut tää on tehty niille, joiden putki ei katkee. Studiolla myrsky, pullossa kierre. Se on ykkösellä paperille, mitä tulee mieleen. Hyvä resepti, se toimii, se huomaa kun ne vaan juo ja beatrocki tuottaa. Piti osumissa taito, kun kopis puske raivo ja esikuva raimaa. Talo on tulossa ja ihmisillä kuumetta. Kuosi ukko korville sun crack cocaine. Ja aukei ja alkaa tärisee. Mehut valo reisille ja ääni rätisee. Herrasmiehet kun tiputaan tiedettä. Vähintäänkin kaikkien ilta on kielessään. Mut ei nyt se, että älkää kaikki josko karkuu. Otetaan vielä kerran, jotta palataan alkuun. Kuosi ukkeli, kortteli, kompii. Kahvoista kiinni, kun paska iskee tontiin. Läpi lääni ja taajama tömisee. Pitki puisto ja plasteri pömisee. Kouu on uke, se soundista kuulee. Sen ei jokin Westside lännestä tuulee. Toiset räppää kännissä läpää. Mun meidän konteksti on kännissä läpää. Rami! Kerro niille. Mennäänkö vielä kolmempaa? Mennään nyt kerrankin saan. Näin se menee. Just näin. Kyllä. Come on. Kiitos. Me ollaan KU. Joku sanoi joskus, että me ollaan köyhän miehen kasellit. Todella köyhän miehen. Mut me otetaan se. Me ollaan täällä Seinäjoella tänään. Pois kotoa. Tomi, mitäs menee? Tää menee näin. Siellä sun täällä, sitä sun tätä. Kaikenlaiset paikat ei on pitänytkin nähdä. Matkattu maalla, merellä ja ilmassa. Määrän päälle väliin, kunhan kaukana himasta. Selitykset reissulle hoitu monen tapaan. Keikoille lähetty ja nähty edes lavaan. Lähestulko mikä vaan, kotiolot voittaa. Sama tie lähetään heti kun joku soittaa. No, meikä on vapaalla, koti on kaukana. Ikkunat ja ovet kiinni, koulu on radalla. Viinastetin mitä ja halvalle hyvä saada ihan sama. Kunhan olla kuosissa ennenkin ilta mennyt pitkäksi. Enkä aina löytänyt tietä koti. Päämeren reissuja, joista ei puhuta. Läpi räppiä, vähemmän tunteita. Joskus saattaa natsa, vaikka meno lähti käsistä. Herätyy joku viera muija, kämpytä. Oli kiva nähdä, kiitti viime illasta. No minkä näköinen se oli? En mä ehtinyt pilkasta. Kiitti kuitti ja numero poistoon. Enäilee mirkuilla lähes soittoon. Morkus päällä, mut tuskin saa lohtua. Tuli oltua, taas vois kotua. Siellä sun täällä, sitä sun tätä. Kaikenlaiset paikat ne on pitänytkin nähdä.
Matkattu maalla, merellä ja ilmassa. Tän on täällä välipuha kaukana himasta. Selitykset reissulle hoituvana tapa. Keikoille lähetty ja nähty edes lava. Lähestuko mikä vaan koti ovat voittaa. Yes, sama tie lähettää heti kun joku soittaa. No eipä joniakaan. Kotiovi pidätelly, monta kertaa itiänsä juutus tulos selitelly. Meidän reissut ei aina kestä päivän valoa, missikin mentykin nousee aina. Hirve halu! Musta meidän kyllä johki jatkoille menne, ja seuraavaks herää jostain tosi kaukaa. Hisko, tahtosi jäädä, mun tää sun kämpäs on melkoinen läävä. Matka tärkeempi määrän päätä, tähän ei jäädä. Taksi vie sinne luokseen. Aamuna karkuin juokseen. Voi ottaa tovin, että näistä jutusta ottaa opiks on maksettu mokista ja herätys ja kopista. Mut aina palattu takas, jatkaa sama rata. Hala, saakun kuosi, motherfucka siellä sun täällä. Sitä sun tätä, kaikenlaiset paikat ne on pitänytkin nähdä. Matkattu maalla, merellä ja ilmassa. Puha kaukana himasta, selitykset reissulle hoitu monen tapa. Heikoille lähetty ja nähty edes vapa. Lähestulko mikä vaan koti olla voittaa. Sama tien lähettää heti kun joku soittaa. Ja siellä sun täällä, sitä sun tätä. Kaikenlaista paikat ne on pitänytkin nähdä. Matkattu maalla, merellä ja ilmassa. Määrän päälle päälle puha kaukana himasta. Selitykset reissulle hoitu monen tapa. Keikoille lähetty ja nähty edes lavaa. Lähestulko mikä vaan koti olla voittaa. Sama tien lähettää heti kun joku soittaa. Kiitos, kiitos. Yritetään vähän sensuroida. Me ollaan aina pidetty semmoista taiteellista ilmaisuvapaudesta kiinni, mutta yritetään vähän sana. Siivota. Joka toinen sana. Neno, pistä menee vaan. Jos osattaisi tanssia, niin voitaisiin vähän nytkyä, mutta jos siellä kotona löytyy tanssitaitoja, niin voi vähän kierreä. Tomi, irrottele vähän lanteita. Toi aika vähän. Vai jää. Kerro niille. Joo. Tyyli kuosi ultra funkki tippu tähän tahtiin. Päätankka nytkin tätä etelä asti. Auke pullo, auke toinen. Tänä mä oon menos. Pedos. Ja enemmän ölos. Mille kuvis paida maisema johonkin kauas. Missä aurinko paistaa ja saan olla rauhaa. Tunne väsy rystää ja katse karka tiestä. Paikan mistä musta kasva katkera miestä. Nämä kengät ammeikko walkin. Nousin ylös ja nappasin tuolta tahti. Taskuun passi ja reppu selkää. Leiman viikko mä aion lentää. Selkä hikisenä pysty ohittaa tulli. Verovapaa alueella ääneen huusi. Hei neidi. Mä voin näyttää teille maailma. Mutta ei oo toista paikka niinku Kalifornia. En tiedä vielä minne sut viedä, mutta siellä aurinko paistaa ja palmu kasvaa. En tiedä vielä minne sut viedä, mutta siellä aurinko paistaa ja palmu kasvaa. Jau, koulu vielä vanhaksi tunnista. Räppä semijurrissa, läppä purki tunnissa. Eikä tätäkään tehty ennä siessä. Sekin varmaan yksi juttu menestyksen tiellä. Ne tietää, ketkä tietää, mut muistaaks ne vielä. Kuosi vuosi kymppi vieki kaduilla kiertää. Halla back, koti pojat ja kissat. Koulu on takas niinku kaupoissa viska. Eikä tää on comeback ja syyhän on selvä. Leiva kestää vitu kauan biisejä tehdä. Tietoni on savettu, et West Coast odottaa. Sitä saudi joka sterkkoja monottaa. Korinne passoon. Pala takas 6-0-100 pöydän funk motherfuckers. Enkä edelleenkä haluu olla VIP. Vaan räppä kunnes saada etulintä VIG. Joni. Näin on. Tää lasketellaan. Sulla voi kotisoa vielä kättä yhteen. Koti katsomoissa kättä yhteen näin. Mistäkään rahaa tulemaan. Kättä yhteen näin. Yeah. Come on. En tiedä vielä minne sut viedä, mutta siellä aurinko paistaa ja palmu kasvaa. En tiedä vielä minne sut viedä, mutta siellä aurinko paistaa ja palmu kasvaa. No niin, Rami, vie meidät henkiselle matkalle Kaliforniaan. No niin, sitten mennään. No niin.
jännitään loppua. Come on! Se oli ensimmäinen kerta, kun se lopetus onnistui. Come on! Todellakin, pistäkää lahjoituksia tulemaan hyvä asia puolesta. Me ollaan kiitollisia, me päästiin tänne Seinäjoen Ilonaan hyvän asian puolesta. Vaikka meidän lauluta vähän höpö höpö hommia, mutta pistäkää rahaa tulee. Mekin laitetaan tästä striimin jälkeen. No höpö höpö hommia hyvän asian puolesta. No niin, kerro. Tämä biisin nimi on Housut tippuun. Tää on yli 10 vuotta vanha biisi, mutta kaikki halutaan kuulla aina. Se menee. Tää on kaikille aitopäille, jotka laskee elementtejä. No niin, Tomi, kerro sun satiirinen kertomus tästä asiasta. Yes, yes. On gangsteri, mulla on perässä poliisi. Harmittaa kun housut tippuu juostessa Milkkoihin. Piiloon päästyä jään aina kiinni, kun direktöörin nippis antaa sut ilmiin. Katu uskottava vuodesta 91. Meikä on rap, kuka hitto on pyhimys? Tsikistä Freddy, mun musa maku laaja. Ja tiedän mikä on sitä aidonta. Brändejä nyerasta kani. Vaatteet kertoo mikä meikä on miehi. Iso tuosu parat vielä vähän isommat kengät. Pitää mut maassa etten enempää lennä. On vaikee pysty pystys kun menestys tarttuu purjeesi. Mutsi pitää lapsi lisät sen menee sun tunteisiin. Vielä jona päivänä viikon rahani tuplaa. Viha ja totee. Joo. Housu tippuu, housu tippuu. Ei pysty liikkuu. Ku housu tippuu. Housu liikkuu, housu liikkuu. Ei pysty liikkuu. Ku housu tippuu. Housu tippuu, housu tippuu. Ei pysty liikkuu. Ku housu tippuu. Housu liikkuu, housu liikkuu. Ei pysty liikkuu. Hitto kun ne tippuu. Come on. Joo. Joo, checkaa mun pöksyt. Ostin ne tänne. Siksi niin isot, että tietää, että mä räppään. Viikko raho pystyy brändejä poistelee. Urbaani katu moti eri osa skeneen. Turpa on saanut mun vaatteiden takia. Mut hitto mun kulttuuri, ei lue laki. 5X paikoja, tuplaten taitoa. Sain kerran propseja yläasteen maikata. Lakket laahaa, mut meikä onkin kaduilta. Aloin rättää ja nyt ei oo paluuta. Synny 98, ei vena mitään muska. Ei lähes syydä silti pigi. Ja Westside koru painaa ja pitää mut maassa. Tusina töinen meema, ei silti ole otassa. Meikä ja mun kosikko ovat kotipojat, kotipojat. Nyt et tienas kolikoita valmis sota sopikoittaa. Housu tippuu, housu tippuu. Et pysty liikkuu. Ku housu tippuu, housut liikkuu. Housut liikkuu, ei pysty liikkuu. Ku housu tippuu. Housut tippuu, housut tippuu. Ei pysty liikkuu. Ku housut tippuu. Housut liikkuu, housut liikkuu. Ei pysty liikkuu. Itta kun ne tippuu. Come on. Kiitos, kiitos. Oh, nyt ollaan saavutettu semmonen saturaatiopiste. Vedetään näitä uusia biisejä. Näitä on vielä julkaistu. Meillä on vähän julkisen kanssa ollut puhetta. Nää tulee tässä kesällä pari kuukauden sisään. Tiputa vaan. Mä haluun paussiin, haluun päästä kiinni elämään. Joo, mä tarvin taukoon. Joo, mä tarvin taukoon. Näin on. Mä haluun nauttia liian paljon tehtävää. Joo, mä tarvin taukoon. Joo, mä tarvin taukoon. Ei tässä enää nuori olla ja sun kello luja digittää. Liika tehtävä ja nähtävä ennen kuin siki jää. Vuosi lusi kasi seksi aina sama aikaan. Mä vaihtelu kaipaa haluun nähdä. On uusi auto rengas joka haluu kadulle. Linnun poika joka haluu pesästä ilmoille. Ehkä muu kommunen kola takajuuttaa. Lentokone ilman syytä kurssi muuttaa. Skinisti täynnä sun kalenteri. Mulla on omakin kuukauden nauti. Räppäryyppä polta monta pesälistä. Vede aamu solo, enää muista eilistä. Puhelinkin enää jo avaa sitä viikkoa. Ja suskalla saatto mennä eilinen viikko. Tukehdut ahdistaa. Mä tarvin taukoa pitää kotieläimet. Mä nappan pihasta auto. Haluun paussiin. Haluun päästä kiinni elämään. Joo mä tarvin taukoa. Joo mä tarvin taukoa. Mä haluun nauttia. Liian paljon tehtävää. Joo mä tarvin taukoa. Joo, mä tarvin taukoa. Joo, oot taas huumottanut meikä koko päivä. Kuinka kauan tulee
seurustella ennen häitä. Koska aio kosia ja muutetaanko yhteen. Väli tekis mieli leivä pahti menkä kylpee. Niinku kytille mä vaan hiljaa pysyn. Just ku ajattelin et mitä tyhmempää kysyn. Kysyt otetaanko kissa vai koira. Onko meidän lapsi tyttö vai poika. Aika lisää, tää alkaa olla painostava. Tiedä että kyttäät mun uhri aina ösi sama. Kysyt sen koska ajo studiolta palaa. Miten multa löytyy aina doka missä varaa. Miks sä pidä kädestä ja miks sä haali enemmän. Miks ei koskaan yhdessä mitään kerke tekemään. Nyt kun kerran päästiin tässä keskustelussa vauhtiin. Ehkä olisi hyvä pitää tää kesä paussiin. Haluun päästä kiinni elämään. Joo mä tarvin taukoa. Joo mä tarvin taukoa. Mä haluun nauttia. Liian paljon tehtävää. Joo mä tarvin taukoa. Joo mä tarvin taukoa. Joo. Ei mun pato sulata sun vegani sapka. Ei jaksa että turhista jutusta plastaa. Ei jaksa avata jokasta laikkeen. Koska kuinka monta kertaa järkyy läpi kaikki. Silti sä epäilet painoa täs tarkkaan. Tuntuu että flemit mun puolesta vankaan. Päätös on tehty, ei tarvi enää jau. Haluun levittää mun siivet ja laulaa. Mä haluun paussi. Haluun päästä kiinni elämään. Joo mä tarvin taukoa. Joo mä tarvin taukoa. Mä haluun nauttia, liian paljon tehtävää. Joo mä tarvin taukoa, joo mä tarvin taukoa. Come on. Näin on. Saamme se on lasketella loppuun. Meidän Linsinger tarvii taukoa. Just näin. Otet pienen paussin. Pistä vaan menee seuraavaan. Tää on meidän uusi sinkku, Vasta kaikuu. Tää menee kaikille, jotka on soitellut entisille tyttöystävälle keskellä yötä. Veikkaan, että tänäänkin kannattaa laittaa puhelimet äänettömälle, koska Tomi on radalla. En tiiä. Tarviin omaa aikaa, mä tarviin hetken. 100 asiat loppu, jotka jättänyt kesken. Just tullut läpi, käyty katkera. Ero pelkkä maidonhaku, reissu on rohkea teko. Liikaa päällä, ajetukset ihan sekaisin. Ynnä muuta skeidaa, mitä päästänyt. Sait mun numero, ei tarkoita, et soittele. Mies tekee mun mielessä aina aloitteen. Mee varmaan aamulla aikaisin kalaa. Hyvä yötä, smiley face palataan. Punasta luurien henkohtaista. Haluin olla yksin sun siskojen kanssa. Se soitto vastaa aamu yöstä oveen. Ylitä kuultu samoin kaikki kohtelee. Sori ollut varma, kelle tarina kertoo. Et aina talletaan sun numeroon. Ei saa vasta kaikuu, puhelimet liittymät, numerot kaikkuu. Lentokone pilassa tutkan alla, ei metsä vasta sinne huutamalla. Meidän välillä signaali pättiin, lopputulos jo kaukaa nähtiin. Musta tuntuu, että kierrätä kehän nappi painamalla päätös, et vierestä herää. Joo, kuukausi radalla herkistä mieleen. Kissa vei kielen ja viina vei miehen. Yöttävä jota, joka katkasis kierteen. Jaksasis sammuttas Tommipen viereen. Kaipasi naisen kosketusta, enkä puhu kestä tahansa. Mä puhun susta. Sulla on kyky vaikuttaa jokaisen aistiin. Haluaisin olla ku aistiin. Itse näin ei oo vahva äijä. Luulin olevani, mutta nyt on paskapäivä. Voitin sulle soittaa, et kukku luuruu. Mut sun luuris kuuluva tuttu. Tiedä, että poistamaan numeros pyysit. Ja nyt mä sulle vastaan ja huolella nyykin. Tippa silmässä kaupungin aamu 7. Joudun luopumaan periaatteista. Ei saa vasta kaikuu, puhelimet liittymät, numerot vaihtuu. Lentokone tilassa tutkan alla, ei metsä vasta sinne huutamalla. Meidän välillä signaali pättiin, lopputulos jo kaukaa nähtiin. Musta tuntuu, että kierrätään kehän nappi painamalla päätösit vierestä herää. Nyt tulee droppi. Tommi näyttää teille kuinka terkataan. Niin Tommi, sit tulee ne. Drop it. Ei lähde. Tässä Joonasta verkkoon. Ei lähde DJ-tikään. Ja vielä mennään.
ei saa vasta kaikuu. Puhelimet liittymät, numerot vaihtuu. Lentokone tilassa tutkan alla, ei metsä vasta sinne huutamalla. Meidän välillä signaali pätkiin, lopputulos jo kaukaa nähtiin. Musta tuntuu, että kierrätä kehän nappi painamalla pääkössä vieressä herää. Kyllä, kyllä. Meillä olisi vielä pari biisiä. Muistakaa lahjoittaa. Aivan mahtavaa olla täällä illalla. Toivottavasti me päästään tänne sitten, kun tää paikka aukeaa ja täällä on ihmisiä. Ehkä me vielä joskus päästään myös tänne esiintyy. No niin, Tomi. Oon kieltänyt sen, mut tiedän, että pystyn elää ilman sua, bebe. Mä haluun sun back. Hei! Työllä ilman sua, mä haluun sun tänkin. On tästä tullut vähän mietittyä, pitäskö meidän ottaa uusiksi. Hyvä aika tullut vietettyä, tiedä että haluut, mut viereen kummiskin. Riippe kortti käden jokeen nakkaa, lupaa niin kuin aamu yöstä oven nakkaa. Parantanut tapani ja skarkkas, imuroin kämpä, hampaani harjasi. On jota mitä kohtalo käski suorataan. Tartti tulle raffi et kolottaa rahaa kun rakennusmiehellä. Mitä dunan ei oo toksista vaan harkittu. Tiedetään herkkä ja hellä mitä muuta sä tarvit. Sekoluto sekotuen aiheuta harmi. Käsi sydämellä ei epäusko sävy. Rakkauden nimi alle unelma vävy. On kieltänyt sen, mut tiedän että pysty elää ilman sua baby. Mä haluun sun back in day. Vielä ilman sua, bebe, mä haluun sun rätin, hei. Vuosi yhtä hula, aloin vähän turhautumaan yhtäkkiä. Halle pulla, haluaisin vakituo. Mut onks se juna sit on mennyt? Kerro, onko jonkin tietty rajan yli menty? Vai oisko jotain korjattavaa, tiedät? Sulla monta sataa syytä vetää eikä pata. Itse asiassa kolme vapaa lyöntiin. Valmis tunnustamaan viret ja sun edes ryöviin. Stalkkaansa solissa ja otta pari alle. Heti puuttuu vipalasi ja tarinalle. Sä lasken kynnystä, joka vitti kyrkyttää. Jos muista musta vasta mille myrkyttää. Aamuaista synty kamala tarve. Kirjoitin viesti, miss pyysi anteeks. Seräsi aamulla puhelin kädessä, mut olis sammunut ennen kuin kerkesi lähettää. Oon kieltänyt sen, mut tiedän etten pysty elää ilman sua, bebe. Mä haluun sun päkeen. Kyllä ilman sua, baby, mä haluun sun päkeen. Kyllä. Tämmönen kaikille, jotka itkee entistä perään. Ei välttämättä viisaan muuvi. No niin, Tomi, kerro mitä sä teet sä eteen. Kerro mitä sä teet. Joo, kun mä saan sun päkeen. Ala heti pykä meille oma kotitalo. Isompaa autota mitä neiti tahtoo. Joo on älykässä kunnollinen. Tietys jutus kunnollinen. Sulle lupan olla aina lojaali ja uskollinen. Menkin päivisi koti hoida kuukaat ja korot. Ket parhaat koto. Joo on täysin varma siitä. Saat vaimon kaman räpäytä silmiin kolme kertaa. Jotko tieto sama. Oon kieltänyt sen. Mun tiedän etten pysty elää ilman sua bebe. Mä haluun sut back. Hei! Jos ei tolla tuu, niin ei millään. Teidän auttukaa siellä yleensä, hei. Kyllä, ilta on saavuttanut sen pisteen, että meillä on viimeinen biisi. Tää on sama matkaa. Lähdetään kaikki samalla taksilla samalle jatkoille, jos jollain on jatkoja. Tomi, kerro niille. Voidaan lähteä samaan matkaan. Näin on, näin on, näin on. Jos sulla on massi, taksi maksaa. Mun on helpompi lähteä, kun pyytäis on poistuu. Yks juo aikaa, tää ei kun toistua. Haluu sun numeroa tai nimen tietää. Vaan pysty tietään. Ja ne renkaan, nehän rullaan. Jopa palkalla niin vaan tullaan. Pois se kotoutta vastuuta paossa. Hauska pitu agendana, koulu on talossa. Ja tavoitteena saada Darwinin pystiin. Vaan leppo, sadoka, luja ja pidetään lystiin. Niin kuin tänäänkin, vaikutuksen alainen ja harkinta. Kyky tunnetusti kysymyksiä.
sen alane. Laaliskellut valmat ennu lompakko suosi. Eikä mulla ole varaa pistää rahan sun juomiin. Näillä hinnoilla mitä tässä maksaa on enemmän kuin valmis lähteä sun luo jatkaa. Kerro sun stories. Ja kuinka hajalla on? Samalla mä voin tyhjä viina varastoon. Jos pyydät sänkyy, katso takka vasempaan. Kun jatkoille lähden juomaan. Pa-pa-pa-pa-pa. Voidaan lähteä samaan matkaan. Näin on, näin on. Jos sulla on massi, taksi maksaa. Mun on helpompi lähteä, kun pyytässä poistuu. Yks syö aikaa, tää ei tuu toistuu. Ja haluu sun numeroa tai niin me tietää koulue vakiin vaan. Mä varsinaisesti tullu seura hakemaan. Kultaisen tuurteen se tuoppi laskekaan. Studio hommista palssiin. Tullu tiputettu biisejä tappavaa tahti maks kaks. Haluis koti koppamaan. Te kysyt oisko akutille kainalo paikalle tarve. Ei pystys aina oo vähän väsy ja näytä. Jos sun luo, mulla on vähän sotkunen kääntää. Jos on lukutaidot on pääset mun himaa. Nimikyti olis kertoo ihan liikaa. Sä olen ikään sun kämpäistä tiesi. Loppuyö kuuluu läpi mielessä mietin. Voinko sun kaamu josta pakkasen paiskaa. Marit on kämpillä saamu pala laittaa. Akti nopeesti purkit ja kaikki se eteen. Pyhi vehkeen perhoon ja lähe mene. Voidaan lähteä samaan matkaan. Näin on. Jos sulla on massi, kaksi matsaa. Mun on helpompi lähteä kun pyytäis on poistu. Yks syö aikaa, tää ei kun toistu. Ja haluu sun numeroa. Tää nime tietää. Koulue vakiinu vaan pysy tiepää. Rami! Sano silmillä päällä lasku humala. Taas meni tähän, mutta tehty vetää vähän vaan. Mut kaikki pitää juoda, kun stapu tarjoaa. Mua seuraava kerran varmaan uutena vuotena. En tiedä mitä vasta joskin sit huomenna. Luo radalla, kunnes korja kuolema. Eilissä te ootte jo tän päivän huolena. Voidaan lähteä samaan matkaan. Näin on, kyllä. Jos sulla on massi, taksi maksaa. Mun on helpompi lähteä, kun pyytäis on poistuu. Yks syö aikaa, tää ei tuu toistua. Haluu sun numeroa tai nime tietää. Koulue vakio, vaan pysy tien pään. Näin on. Kauti go. Pidetään hauska ilta. Täällä vielä tulos Hesaa ja Hesaajalta tuli olla hemmetin kova uusi biisi. Käykää kuuntelemaan tämän lähetyksen jälkeen. Lahjoittakaa rahaa. Kiitos.
No niin, hienoa. Aivan loistava bändi. Kyllä. No niin, ja morjesta pöytään. Tervetuloa vaan taas tänne Hope ry:n livestreamin pariin. Siinä oli melkoista meininkiä. Oli jo, KU oli bändi ja täältä Seinäjoelta kaverit. Ja siis yllätyin todella paljon siitä live-meiningistä ja kitarahommia ja kaikkea. Niin nuori isälleen ja loistava. Kyllä. Tarvii ottaa nuo äijät varmaan myyntiin naiseventsille. No joo, ota. No miksei. Mitä te ootte mieltä? Joo, näyttää peukku. Tulee töihin. Mut joo, mennään eteenpäin. Meillä on täällä vieraana Mikko Jokipii. Morjesta. SIK Esportsin perustaja, pelistriimaaja ja Kurikan kaupunginvaltuutettu. Joo, ja ikäkriiseilevä keski-ikäinen. Mä en tiedä, mistä lähdetään liikkeelle, koska tosiaan monta asiaa teen, mutta jos me vaikka lähdetään SIK Esportsissa liikkeelle. Joo. Siitä tosiaan. Et siitä ollaan tehty vuodesta 2017. Ja tässä ollaan yhteistyökumppanina tässä streaminkin puitteissa, niin siinä mielessä mainittakoon se. Ja mainittakoon se, että kun mä asun tuossa seinän takana, niin mulla on oma kahvikuppi mukana, mä pystyn kävelemään tuosta. Tämä on myös mielestäni erinomaista tulla. Ei tarvinnut kauas tulla tänne. Mä kyllä vähän katelin, kun täällä ei saatu kahvia, koska suoritin pussit tuli loppuun, niin mä haistoin heti kahvia, kun sä tulit. Pyytänyt, niin mä olisin tuosta, mulla oli pannu kuumana. Mutta joo, SIK Esports, eli se on semmoinen ensimmäisiä suomalaisia näitä urheiluseuraorganisaatioita, jotka lähti niin kuin esportsiin. Ei tokikaan missään nimessä isoimpia eikä näkyvimpiä. Me ollaan vähän niin kuin haettu niitä uria viime vuosina. Meidän isoin projekti viimeisen parin vuoden aikana on ollut oma SP Gaming House, mikä oli tuolla Kapernaumissa semmoinen pelitalo. Mutta korona oli sellainen viimeinen isku sille toiminnalle. Eli nyt se hakee vähän uomiaan, mutta me etsitään uusia tiloja. Ja siis etsitään sellaista uutta yhteisöllistä pelitilaa käytännössä ja vähän kumppania siihen. Mutta meillä on CS-joukkue toiminnassa mukana ja meillä on... Me ollaan järjestetty, siis mun rooli siinä orkassa on ollut enimmäksi järjestää tapahtumia, turnauksia, SM-kisoja vaikka nyt NRistä ja FIFasta ja sellaisia, että siinä ehkä mun niin kuin ensimmäinen portti ja siitä voidaan ehkä aasinsilta rakentaa tähän striimaamiseen, missä mä en todellakaan ole mikään kokenut tekijä, vaan ennemminkin innokas patu. Kyllä. Mikäs vuosi oli, kun tämä SIK Esports siis lähti käyntiin? 2017 ihan tammikuussa, 2016-2017 se niin kuin... Sitten sitä ruvettiin tavallaan miettimään ja sitten 2017 siinä tapahtui paljon asioita. Siinä oli, just tänään tuli mulle, joku muisteli meidän tuolla WhatsAppissa sitä, että meillä oli semmoinen rynnäkkyviikset farmijoukkue, josta yhtäkkiä nousi aivan käsittämätön CS-sensaatio hetkeksi aikaa. Semmoinen kunnon tähdenlento, ne oli Winter Assemblyjen ykkösjoukkue suomalaisista tiimeistä. Siellä oli muun muassa Allu ja Sani ja siinä yhdessä porukassa, minkä ne pudotti. Oho. Mutta sitten se tuli ja meni. Mutta siitä orkasta yksi jätkä pelaa tällä hetkellä Havussa. Mä oon oppinut tässä muutaman vuoden aikana suomalaisesta ehkä e-sports-skenestä sen, että se on sellainen hyvin niin kuin ailahtelevainen, koska siellä ei kukaan, sitä hyvin harva Suomessa tekee kuitenkaan vielä oikeasti täysin työkseen. Joten siinä on vähän sellaista niin kuin puuhastelun meininkiä. Mukaan luettuna meidän toiminta on sitä ollut vähän liikaakin ajoittain. Okei. Te lähdette perustamaan. Oliko teillä joku tämmöinen inspiraationa vaikka ensi tässä? Näin, kun se, eikö se ollut tuo e-sport, se lähti nousemaan tuossa noin about just silloin 2017 vuoden aikoihin? Ensi alkoi pärjäämään ja sitten niin alkoi tulla paljon muitakin tämmöisiä pieniä joukkueita. Muun muassa Ylistarossa, mikä on tuossa seinän vieressä semmoinen pieni... Taro. Niin, niilläkin oma niin kuin CS-jengi. Joo, ja siis onhan joka paikkakunnalla, että se siinä onkin, että sä saatat löytää sen seuraavan Sergein tai seuraavan niin kuin Jampin ihan mistä vaan, että et sä tiedä, mistä se löytyy. Se 2017 oli vähän ennen tämän ensin viimeistä tuloa. Ensin on totta kai Suomen perinteikkäin ja ylivoimaisesti tunnetuin ja se kiiltävin organisaatio, mutta 2017 nekin vähän haki vielä uudestaan sitä uomiaan, mutta sitten viimeisen parin vuoden aikana ne on noussut todella isoksi orgaksi ja sitten mä veikkaan, että varmaan 10-2-kertaistanut niiden liiketoiminnan ja kaikkea sellaista. Ja luonnollisesti se on se the orkka Suomessa. Ja CS on tavallaan se e-sportsin jääkiekko. Et se on suomalaisille se tunnetuin, että jos sä puhut e-sportsista Suomessa, niin mummokin tietää, että se on sitä konekiväärillä ampumista. Kyllä. Ja itse asiassa tuossa oli jossain vaiheessa oli myös niinku lehtijuttuja, missä sanottiin, että e-sportsi on ohittanut... Niin Super Bowli. No Super Bowl ainakin, ja no siis se varmaan helposti. Puhuttiin myös mun mielestä niin kuin ihan jääkiekosta, vai olisiko ollut jalkapallo?
niinku yleisössä, että se niinku kokonaisuudessa, vaikka e-sportsihan on niinku tarkoittaa niinku kaikkia mahdollisia niinku e-sportslajeja ja mistä niinku CS on sitten kuitenkin vain yksi, mutta se on kuitenkin aika merkittävä luku, että jos se ohittaa jonkun tämmöisen niinku ison perinteisen lajin katsojaluvuissa. Se on totta, mutta pitää sanoa samalla aikaa, että noita tilastoja sitten siteerataan luonnollisesti aina, kun me haetaan sponsseja. Mutta, mutta on siinä myös se puoli, että nämä niin sanotut olemassa olevat tällaiset niin kuin massiiviset urheilutapahtumat, niillä on lippumaksurakenteet, sun muut e-sports vieläkin hakee sitä vähän sitä liiketoimintamalliaan. Mutta kiinnostus on olemassa, se on valtavaa, ja hirveän moni on kyllä löytänyt sen liiketoiminnan, on se sitten Fortnitein malli tehdä ilmaista sisältöä, jossa otetaan skineillä ja krääsellä rahat pois, tai sitten mitä nyt sitten mahdollisia muita on, tai sitten tällaiset niin kuin Dotan ja Lolin tyyppiset, jotka tekee sen pyramidimallin, missä kaikki se price pool kasvaa sen, niin kuin sen yhteisön tekemisen myötä, ja se haave siitä monen miljoonan potista siellä sateenkaaren toisessa päässä on se niitä ajava juttu. Et siellä on montaa, mutta sitten se niin kuin e-sports-organisaatioiden liiketoimintamalli on hyvin moninainen, että jos sä mietit vaikka Overwatch-joukkuetta tai CS-joukkuetta, niin sen pitää olla aika iso se toiminta, että sä oikeasti pystyt niin kuin pyörittämään kunnianhimoista toimintaa, josta vaikka 5-10 ihmistä saa palkan. Sen pitää olla aikamoinen liikevaihto siinä vaiheessa. Sitten pitää löytyä jo useampia sponsoreja takana ja mertsikamojen pitää myydä. Ja mitä tavallaan niin kuin muita, onko tuolla niin kuin e-sports-organisaatiolla muita tulonlähteitä kuin sitten niin kuin mertsi ja sponsorit? No me ollaan siis me esimerkiksi, niin kuin se, kun me sitä meidän CS-joukkuetta silloin tehtiin, niin siinä oli meidän ensimmäinen ja toistaiseksi myös viimeinen semmoinen kokeilu siihen, että me haluttiin niin kuin sukeltaa ihan täysillä semmoiseen maailmaan, missä tavallaan hypättiin syvään päähän siinä tekemisessä, että ja mun arvostus ensiä ja havua ja tällaisia kohtaan on kasvanut sen myötä, että se on tavallaan, kun sä rupeat miettimään vaikkapa, että jos sä vaikka raavit kasaan parin tonnin palkan per pelaaja, siis parin kolmen tonnin palkan per pelaaja, sitten pistät siihen sivukulut päälle, niin aikamoinen ponssi sulla pitää olla, että se vuoden pyörittää se toimintaa, koska ei ole mitään takeita mistään price pooleista tai rahoista tai mitään. Että se tavallaan vaatii aika pitkäjänteistä tekemistä ja osaamista, ja ei ole, sen takia, kun sä seuraat e-sports-järjestöjen Twitteriä, niin se on aika usein sitä, että tervetuloa organisaation pelaaja X, ja 2 kuukautta myöhemmin terve menoa pois organisaatiossa pelaaja Y. Että se on niinku sellaista jatkuvaa pyöräovea, ja siellä ei ihan kauheasti rakenneta pitkäjänteisesti, ja mä ymmärrän sen ihan täysin, mistä se johtuu. Ei Suomessa ole sellaisia sponssirahoja. Se käytännössä mennään aika usein sellaisille alueille, mitkä yksinkertaisesti sovisi Suomen yhteiskuntaan niin kuin johonkin vedonlyöntiyhtiöihin ja tällaisiin, ja näistähän on lukuisia ongelmia seurannut näistä. Tavallaan jokainen vähän yrittää löytää sen oikein uran sille toiminnalle. Minkälainen on semmoinen tyypillinen sponssi tuollaiselle e-sport-joukkueelle tai organisaatio? Suomessa tällä hetkellä Telia ja Elisa on niin kuin ne, jotka nyt voisi sanoa tekee isoiten Suomessa. Ne on pistänyt ihan niin kuin 6-7 numeroisia lukuja niin kuin panostanut, joo, mikä on merkittävää. Sanoit 6 numeroisia todennäköisesti, joo, enemmänkin, mutta työpanosten kautta enimmäkseen. Mutta tuolta mä tuun niin kuin festivaalimaailmasta, ja siellä 50 000 on niin kuin esimerkiksi tosi iso raha. Sitten e-sportsissa sä saat sillä kyllä, totta kai sä sait sillä paljon, mutta mihinkä se sitten tavallaan, niin kuin, miten sen tehokkaan, mihinkä se johtaa, ja miten joku Gigantti tai Elisa tai Telia tai DNA, miten se niiden rahapanostus sitten vaikkapa, koska se tuntuu niin usein niin sellaiselta, Twitch-chateissa on semmoisia hyvin kyynisiä kommentteja, kun tulee se energiamainos, juomamainos X siellä, ja sitten siitä on tehty joku semmoinen, nyt nuoret jokaa tätä litkua, ja niin kuin se on todella vaikea tehdä siitä kaupallista, siitä sisällöstä. Kyllä. Että ainoastaan sitten hyvin uskottavat brändit, niin kuin vaikka Ense, tekee sen sillä lailla, että se ei tunnu ihan todella kyyniseltä ja halvalta. Kyllä, kyllä. Joo, itse hyvä esimerkki on tuossa se, kun Ei mitään, no mennään. Mä muistan, minkähän firman... Olisiko parasta, että me ei sanota sitä firmaa. Olisiko ollut joku tämmöinen pelistriimi kuitenkin, niin siinä oli niin juonteet oli siinä näin. Sitten siinä oli pelit, tavallaan nämä energiajuomat oli sitten leikattu siihen, tiedätkö, siihen pöydälle, että ne ei oikeasti ollut siinä. Niin kuin overlayina tavallaan. Joo, ne oli overlayina siinä pöydällä. Siis se oli suomalainen striimi. Mä muistan, se oli yksi isoimmista striimeistä. Ja sitten yksi nimeltä mainitsematon kaksikirjaaminen, suomalainen energiajuoma, ei kokki hyvin pilotettu, teki siis sellaisia
50€ budjetilla sellaisia niinku Space Invaders graffaa, mun ikäluokan pelien graffaa, silleen nyt e-sports, ja sitten se ruudulla jotenkin piu piu piu, ja sitten se on niinku voi taivas, että oi okei, okay, joo, mutta tavallaan niinku Suomessa monella tapaa se hakee vielä huomiaan. Aivan. Niin, sitä olin sanomassa, että tuossa kun puhuttiin noista sponseista ja muuta, niin pakko kyllä tässä vaiheessa myös kiittää niitä yrityksiä, jotka on ollut tässä mukana auttamassa ja rahalla mukana myöskin, ja Viherviisikot varsinkin. Meidän pääsponssi tässä näin, niin käykää totta kai sieltä ostamassa vähän kukkia itsellenne. Ja siellä alhaalla näkyy niitä muitakin yrityksiä, ja siellä Facebook-tapahtumassa näkyy myös, että käykää tutustumassa palveluihin. Ilman heitä tämä olisi mennyt reilusti pakkaselle tämä koko homma. Ja kiitos myös SJK eSportsille myöskin kaikista avusta. Teistä on ollut iso apu tässä näin myöskin. Siellä myös Hope ry, noi lahjoitusohjeet tuossa videon descriptionissa, YouTubessa ainakin löytyy, niin sinne pistäkää lahjoitusta tupi tulemaan, niin saadaan ihmisiä. Joo, katsotaan sitten tämän jälkeen sitten tuossa ensi viikolla varmaan, että paljonko siinä on kertynyt. Joo. Että aika on lahjoittaa sinne koko tämä loppuviikko tästä. Mutta tosiaan meillä on varmaan jonkun verran nuoria katsojia täällä striimissä, niin mä haluaisin kysyä sulta, että jos mä haluaisin nyt, mä olisin niin kuin sanotaan vaikka, että mä olisin pelannut 5 vuotta nyt CS, ja mä olisin tosi hyvä siinä, ja mä haluaisin niin kuin lähteä nyt edistämään mun uraa tässä näin e-sportsissa, niin kehen mun kannattaa ottaa yhteyttä, mitä mun kannattaa tehdä siitä, että mä pääsen eteenpäin sieltä himasta? Toi on tosi hyvä kysymys, ja kysymys, mitä varsinkin vanhemmat esittää meille tosi paljon, että jos sulla on kotona joku tyyppi, joka ensinnäkään, otetaan vaikka CS, mikä nyt on meillä tässä ollut paljon puheenaiheena, niin sehän on K16-peli, mutta tosiasia on se, että Sergei tai Jamppi niin ei ole ruvennut pelaamaan sitä peliä 16-vuotiaana, että se on vain tosiasia. Ja sitten tavallaan ei ole hirveästi semmoista organisaatiosupporttia semmoisille nuorille pelaajille, että aika usein ne löydetään siinä jossain 14-15 paikkeilla, ehkä ne superjunnut tietyllä lailla. Ja ne on aika usein yksilöpelaajia. Tosin just niin vaikka Sergei nousi sieltä Havun kokoonpanosta. En muista, mistä Jamppi nousi, mutta mä sanoisin, että kaikkein paras tapa menestyä on, ja mä tiedän, että mä oon kohtuuton pyyntö jollekin, joka asuu Rovaniemellä ja sillä ei ole pelikavereita tai jotenkin vastaavaa, niin olisi löytää semmoinen porukka, jonka kanssa tehdään määrätietoisesti työtä, koska jos sä oot jatkuvasti feidaamassa, totta kai eri kokoonpanojen kanssa pitää tehdä, koska sä kehityt siinä myös. Mutta sitten, että jos haluat määrätietoisesti kehittyä, niin sun pitää pelata koko ajan parempia ja parempia ja parempia vastaan. Ja tämä kuulostaa yli yksinkertaiselta, mutta sun pitää vain osallistua liikoihin, osallistua peleihin. Kyllä se ammattilaisuus tulee sitten sitä myötä, että sä oot vain tarpeeksi hyvä, että ihmiset ei voi missata sitä, miten hyvä sä oot. Että ei se nyt kuitenkaan niin paljon pitempää matikkaa ole. Että kyllä sitten sieltä löytyy, Suomesta löytyy jo kuitenkin useita organisaatioita, jotka pystyy tarjoamaan aivan jo niin kuin ok-olosuhteet pelaajille. Kyllä, ja toi varmaan niin kuin monessa muussakin joukkueurheilussa, jääkiekossa ja jalkapallossa, että jos sä oot jostain tosi pieneltä paikkakunnalta ja siellä sä et oikein pysty luomaan suhteita ja vaikea päästä näkyville, niin sitten kuitenkin Helsingissä kaikki päätökset, suurimman osa päätöksistä tehdään, niin varmaan vaikea päästä esille sitten. Juuri näin, ja se, kyllä sanotaan, että onneksi tämä niin tavallaan Twitch ja tällaiset väylät niin tekee näistä tyypeistä aika usein tähtiä, että sitten sä saatat tavallaan nousta Starbucksi pelkästään sillä yksilöosaamisella, mutta kyllä se Malcolm Gladwellin 10 000 tuntia on aika hyvä nyrkkisääntö, että teet sitä jotakin 10 000 tuntia, niin sä oot todennäköisesti siinä aika hyvä. Kyllä. Onko teillä SJK eSportsilla, niin järjestittekö tällaisia niin kuin junnuille esimerkiksi jonkinnäköisiä try-outteja, että junnut voi tulla kokeilemaan ja näyttää taitonsa ja te voitte katsoa, että okei, toi on tosi lahjakas, ehkä me voitaisiin niinku kokeilla sitä meidän tiimiin. Joo, meillä on ollut siis, me ollaan erikäisille jengeille järjestetty semmoisia akatemia-tryoutteja, ja meillä on itse asiassa tälläkin hetkellä yksi semmoinen akatemia-jengi, mikä pelaa, mutta ne ei ole ihan junnuja, että ne on, no, ehkä B-junnuikäisiä osa, mutta osa on myös täysikäisiä siinä porukassa. Se on haaste välillä yrittää löytää siitä, toisaalta siitä pitäisi myös löytää se seuratyön pohja, eli mitenkä siitä, kun tavallaan se on, siihen löytyy kyllä kunnianhimoisia coacheja, siihen löytyy kaikkia, mutta sitten se, että miten se homma pidetään määrätietoisena, että se on kiva on käydä pelaamassa kerran 2 viikossa, mutta se, että siinä oikeasti katsotaan demoja ja siinä oikeasti tehdään sitä työtä sen kehittymisen eteen vaikkapa niiden granujen vastaavien kanssa, niin ne on tavallaan niitä asioita, mistä mä en tiedä mitään, mutta mä tiedän sen, että sä et kehity siinä, ellei sä oikeasti määrätietoisesti kato demoja ja kato, mitä tehtiin väärin. Ja niin kuin, että ei se pelkkä 10 000 tuntia riitä, se pitää olla määrätietoista ja oikeanlaista tekemistä. Aivan. Eli jos mä nyt haluaisin, mä haluaisin tulla SJK:n tiimiin pelaan CS, niin kenet mun pitää vakuuttaa? Mä sanoisin, että
vakuuttaa. Varmaankin meidän tota, pelaavan kokoonpanon pelaajat. Kyllä se on kuitenkin meidän, siis me ollaan vain organisaatio, joka ei olla missään nimessä Suomen ensinnäkään kovimpia orkkia, mutta meidän pelaajat on meidän kovimmat ammattilaiset. Se on se, että meidän pelaajat, jotka pystyy tavoittamaan varmasti Twitterin kautta tai Twitchin kautta esimerkiksi niin kuin, tai Instan kautta, niin heille vaikka viestiä, että hei, että mä haluaisin tulla pelaamaan teidän kanssa. Ja sieltä voi löytyä jotenkin kemioita ja sieltä, että periaatteessa kyllä ne on niitä muita pelaajia, että esimerkiksi Jokipiin Mikko Jalasjärveltä niin ei todellakaan ole se CS-osaaja, vaan kyllä ne on ne pelaajat, jotka sitä oikeasti päivittäin tekee. Kyllä, eli jos haluaa lähteä haistelemaan sitä CS-uraa, niin kannattaa laittaa niille pelaajille viestiä ja varsin katsoa, että tulee niiden, se on tosi tärkeää varmaan, että tulee pelaajien kanssa toimeen ja että ne tykkäisivät sun meiningistä. Ja, että ei, vaikka sä olisit kuinka hyvä pelaaja, mutta jos et sä tule niiden pelaajien kanssa toimeen, niin eihän se homma voi toimia. Joo, ja siis sun pitää vaan löytää mahdollisimman hyviä matsipareja, että sun pitää tavallaan, että sä kehityy, että sä pelaa parhaita vastaan. Eli käytännössä Suomessa on niin kovia joukkuja, että nyt siis meidän porukka on tällä hetkellä, sanotaan, kyllä se nyt siellä jossain 20 on, mutta sitten se mennään sinne top 10, mennään sitä ylöspäin, niin justiin Havut ja Enset esimerkiksi, ne on niin kuin maailman top 30 tällä hetkellä niin kuin joukkueina. Mutta sieltä löytyy sellaisia joukkueita, joita vastaan pelaamalla sä kehityt ihan varmasti, että haasta kypyydä, vaikka että lähdetäänkö ottaa treenimatsia, jos sulla on oma kokoonpano. Kyllä se oma kokoonpano on se väylä ennemmin kuin se, että yksilö pelaa aina välttämättä. Se on vähän ehkä haastavaa, koska kyllä olisi mahtavaa niin kuin tarjota, että hei, haluatteko ottaa vaikka matsin meitä vastaan, niin se varmastikin voi johtaa johonkin. Kyllä, eli omaa jengiä kasaa ja haastaa sitten muita jengejä, sitten se homma lähtee liikenteeseen. Mites toi viihdestriimaaminen ja tämmönen niinku pelaaminen tuolla Twitchissä? Ei tommonen kilpapelaaminen. Sähän itse striimaat myös. Joo. ja sitä viihdestriimaamista. Kerro siitä siis, olen siinä aika tuore tekijä. Mä oon tosiaan 80-luvun alussa syntynyt ja mulle striimaaminen monella tapaa on tullut SIK Esportsin näiden kilpastriimien kautta ja sitten mua nuoremmat tyypit on monella tapaa opettanut mua siinä kulttuurissa ja siinä, miten se toimii. Ja nyt sitten kun korona alkoi, niin mä, joka olen tottunut täyttämään arkeni kaiken maailman tyhjänpäiväisellä, niin mä sitten päätin, että mä alan keräämään niin kuin paikallisille maakunnallisille järjestöille, yhdistyksille, yrityksille varoja ja tukea. Ja nyt joku 300 000 on kääritty. Osa niistä on saanut enemmän, osa vähemmän, mutta se on ollut semmoinen tavallaan mulle ehkä ennen kaikkea mielenterveysprojekti, että mä teen jotain, jolla on jotenkin merkitystä sen sijaan, että mä pönötän kotisohvalla. Ymmärrän täysin. Ja pelaan joka tapauksessa samoja pelejä, joten nämä voi pistää kameran päälle ja jutella ihmisille samalla aikaa. Sama homma tässä, että mäkin olen semmoinen yleissäätäjä aina ollut, tottunut siihen, että koko ajan tapahtuu ja koko ajan säädetään jotakin. Ja viikon kaksi olin kotona sohvalla ja alkoi tympi se homma ja rupesin sitten miettimään. Joo, mä muistan, kun sulta tuli ensimmäinen viesti, kun sä rupesit miettimään näitä. Joo, vähän funtsii niin kuin tuossa sanoin. Tämä on hauska nähdä tämä lopputulema. Tässä on niin kuin aikamoista kalustoa, että siis mä teen kotona parilla webcamillä ja läppärillä. Ja tässä kiitos StageViewn äijille. Tässä alkaa olla niin kuin siis aika pro-meininki. Kyllä, StageViewn äijät tuli tähän ja laittoi kamerat pystyyn. Ja mä otin tietokoneen mukaan ja saatiin homma pelittää silleen. Mutta hyvältä tämä näyttää ja kuulostaa ja kaikki toimii. Ja niin kuin sanoin, tuossa on ollut paljon niin kuin, yhteistyökumppaneita, jotka on lähtenyt jälpaan mukaan ja uskonut tähän juttuun. Kaikki ei ole uskonut, mutta ei se mitään. Usko ehkä tämän jälkeen. Todellakin, tässä on hyvä meininki. Hyvä. Juuri. Homma on saatu käyntiin täällä näin. Joo, mulla tuli näistä live-streameistä mieleen, mitä sä oot tehnyt, näitä retro-pelejä, mitä sä oot siinä on sekä retro-pelejä että vähän UMP, mutta kyllä mä oon old school jätkä. Että mitä vähemmän nettivastusta, sitä parempi, koska mä saan niiltä turpaa. Kyllä, joo. Ihan sama täällä. Refleksit kuin koalalla tän ikäisen. Kyllä. Se oli jotain paikallisia yrityksiä, mitä sä oot tukenut, ravintoloita tällaisia. Ja elokuvateattereita, sellaisia paikkoja, mitkä joutuu niin kuin käytännössä sulkemaan aika useissa tapauksissa ovensa. Ravintoloita ja justiin tämmöisiä kulttuurimestoja, suurin osa teattereita, leffateattereita. Se on aika siisti. Iso summa se useampi tonni siitä sitten saatu. Mut hei, sulla on myös, meillä alkaa kohta aika loppumaan tässä, mutta niin, sä oot myös Kurikan kaupungin valtuutettu. Niin mä haluaisin kysyä tästä nyt yhden kysymyksen, kun se on kuitenkin aika konservatiivinen ammatti. Ja sä teet myös tämmöisiä pelistriimejä, niin miten sun kollegat ottaa siellä kaupunginvaltuustossa vastaan tämmöisen, että sä striimat pelejä niin kuin nuoret tuolla? Mä luulen, että se on aika monelle vaan sellaista avaruushommaa. Ja toisaalta sitten taas ihan tosi niin kuin kiinnostuneena ja
Että siis kyllä mä oon niinku tosi, että mun ennakkoluulo oli paljon semmoinen patuisempi siitä. Onhan siis, ja nyt jos mä jotenkin haluan kunnallispolitiikasta sanoa, niin mä sanon sen, että riippumatta puolueesta, niin toivottavasti nuoret lähtee vuoden päästä vaaleissa eholle, koska se syy, miksi sulla on se mielikuva, että onpa se vähän sellaista konservatiivista ja vanhemman väen, ja mähän oon vanhempaa väkeä, mä oon kohta 40, mutta se, että mä oon nuorempaa porukkaa siellä, niin se on surullista, että mieluusti sinne saisi tulla pari kolmekyppisiä mukaan enemmän. Joo, eli nyt, koska on seuraavat kaupungin kuntavaalit on ensi huhtikuussa. Eli kaikki kynnelle kykenevät numero rintaan ja mainostamaan itteensä ehdolle, eikö niin? Juuri näin. Tuleeko striimattua paljon enemmän just ennen vaaleja? Mä striimasin just viime vuonna eduskuntavaaleissa eholla, ja mä tein sellaisia niinku, mä tein sen, siinä mä oikeastaan ensimmäisen kosketuksen otin striimaamiseen kunnolla vuosi sitten ne oli jo ohi, ja mä olin takki tyhjänä ja silleen overin happea, mutta huhtikuussa oli nekin vaalit, niin, mutta siinä sanotaan tammi-helmi-maaliskuus viime vuonna, niin mä tein tosi paljon niin, että mä kutsuin itselleni vieraita, muita ehokkaita ja niin edelleen, ja sitten siinä mä sen tavallaan sen brändin aloin niin rakentamaan sitä, mutta nyt pitää muistaa se että sulla on vaikka 5-10 katsojaa, ja tämä on niin kuin ehkä asia mitä niin kuin ihmiset ei tajua, että ihmisten arki on niin kilpailtua nykyään, että se, että sulla on joku, siis mä puhuin Roposen kanssa, tämän tubettajan kanssa siitä, että kuinka se oli tehnyt pari vuotta ihan muutamalle tyypille. Että se tavallaan, niin sulla pitää olla jäätävä kärsivällisyys tehdä sitä. Että ei sellaisia overnight-menestyksiä ole striimaamisessa. Se käytännössä sun pitää vaan tehdä sitä duunia, niin kuin siinä CS-pelaamisessakin. Ja sitten sä ehkä breikkaat, että sä ehkä löydät yleisön. Mulla on ollut isommat yleisöt jotain 50 ylöspäin siinä paikkeilla, pieni, joskus mä striimaan kahdelle ihmiselle, ja se on ihan tosi ok. Ja jos se sille kahdelle ihmiselle merkittää jotain, ja ne on vaikka esimerkiksi tämän koronan keskellä olevia semmoisia ihmisiä, jotka on yksin kotona, niin siitä se on mulle merkityksen fiilis siinä. Mutta se ei ole siis, ei voi pitää itsestäänselvyytenä. Esimerkiksi tässä mä katsoin äsken, että on joku 20-30 per alusta, niin se on tosi paljon. Se ei ole itsestäänselvyys. Että se on niin kuin, että sitä pitää vain pitkäjänteisesti tehdä, ja siitä se sitten lähtee. Vaikka vielä kysyä, kun mä oon itse tehnyt niin vaikuttajamarkkinointia viimeiset 5 vuotta, tai mä oon niin tehnyt tuommoista sketsikanavaa ja tosi paljon seurannut alaa ja pyörinyt noissa markkinointitoimistoissa. Sitten kuitenkin monille on niin vaikea tajuta se, että tavallaan se vaikuttajien seurattavuus perustuu siihen, että ne katsojat tuntee sen tyypin. Koska se on tosi paljon erilainen, kun vaikka jotain urheilijoita tai artisteja katsotaan, niin ne kuuntelee sitä musiikkia, ja sitten urheilijoita seurataan sen takia, koska ne on hyviä siinä, mitä ne tekee, mutta eihän ne tunne niitä henkilökohtaisesti. Mutta sitten vaikka jos otetaan esimerkiksi Ronnie Back, niin eihän hän ole niinku ekspertti missään. Tähän ihmiset kokee, että ne tuntee hänet. Ja se on se juttu, että minkä takia ne pystyy samaistumaan siihen tyyppiin, sen takia ne seuraa sitä. Juuri näin, ja se on vaatinut Ronilta vuosien työn ja kovan työn. Ja se, että esimerkiksi mä tunnistan sut, mä tiedän sut noista sun sketsijutuista, sun muista, niin se on osa sitä juttua, että sä oot tehnyt sen 5 vuotta sitä työtä, että se on niinku, että sut kasvot tunnetaan, ja se on sitä niinku reen vetämistä, ja jotkut yrittää tavallaan keksiä siihen jotakin pikareittejä menestykseen, mutta en mä usko, että sellaista on olemassa niinku tuossa tubettamisen ja striimaamisen maailmassa, että se on, sä teet sitä duunia, ja sitten se lähtee tai ei lähde. Just näin. Hittejähän sä voit tehdä, että sä voit tehdä yhden videon, missä tulee 10 miljoonaa näyttökertaa, mutta sitten et sä saa sillä niitä tilaajia sinne. Sitten kun sä teet tavallaan pitkäjänteisesti vaikka sille, että Ronillakaan, niin eihän silläkään ole, niin kuin, jos katsoo sen videoiden niin kuin, isoja näyttökertoja, niin siellä on muutama video menee yli 1 miljoona, mutta kaikki ne on muuten alle. Se on Suomen suurin tubettaja. Että ihmiset niin kuin, saa, se antaa ihmiselle sitä, mitä ne niin kuin on tilannut. Juuri näin. Ja mitäs vielä? Oliko Nabilille jotain? Ei nyt enää hirveästi mitään lisättävää tähän ole. Mun mielestä voitaisiin tästä näin siirtyä pikkuhiljaa tonne Hesajan liven puolelle. Mä käyn virittämässä kitarani. Meipä laittaa kitaran viritykseen, niin me jäädään tähän raapiin vielä maahan vähän. Jääkää, juttelee vielä hetkeksi, mä lähden tonne noin katteleen ja jatketaan. No niin, kiitoksia. Hei, Nabili kohtaan tuolla kitaraa. Ne alkaa tuossa 8 aikaan alkaa Hesajan keikka. Milloin te aloititte muuten teidän kanavaa? Milloin?
Me aloitettiin blogissa 2014 lokakuussa 23. päivä. Sä oot ollut pöydässä istumassa, kun tää on tehty tämän päätös, että nyt ruvetaan tekemään. Joo. Mikä oli teidän niinku semmonen, mä oletan, että kun tällaista lähdetään tekemään, niin mikä oli se template, mikä oli semmonen niinku, että tämän tyyppinen juttu, tällaista me haetaan. Oliko siinä jotain niinku... No meidän inspiraationahan toimi aikana tämä Vine-palvelu, katsoit sen Vine. Joo. Siellä oli se 6,5 sekunnin videoita, sieltä se lähti tavallaan tosta... TikTok niinku on monella tapaa Vinein perillinen, eikö totta? On. Se on tosi paljon samanlainen, että siellä on niinku tosi nopeata sellaista, ja se perustuu musiikkiin, se kaikki niinku huumori siinä, ja se niinku musiikki on tosi isossa osassa, niin kuin se oli Vineissakin. Vine oli vielä ehkä vähän enemmän viraalikanava vaan, että siinä oli vähän samantyyppinen se algoritmi, mutta sitten Vineissa pystyi niinku vielä, kaikki pystyi repostaamaan toistensa videoita. Kyllä. Sille, että jos TikTokissa olisi vielä sille, että jos sä näet jonkun hauskan videon, niin sä voit niinku repostaa sen. Mm. Niin sehän olisi ihan superviraali kanava. Kyllä. Ja se oli Vine. Vineista lähti niinku se idea, ja sitten me oltiin sieltä, kun ei Vineissa ollut suomalaisia käyttäjiä. Tehdään niinku Instagram-tiliä. Mm. Pistettiin Instagramia, ja sehän oli tyyliin samanlainen. Instagram ei ole niin viraali kanava, mutta sitten sieltä se lähti, alettiin tekemään sinne niitä videoita. Ja ei siinä oikeastaan ollut mitään se template. Ajattelin vaan, että tehdään jotain semmoista, mikä kuuluu meidän elämään. Ja kohderyhmänä meillä oli sitten, että se opiskelijat tehtiin jotain semmoista, niin kuin, mihin opiskelijat pystyy samaistumaan semmoisia niin kuin huumorivideoita. Ja sitten niin kuin lähtikin. Sitten me huomattiin, että tosi paljon opiskelijat seurasi meitä ja saatiin kutsua opiskelijatapahtumiin ja tälleen näin. Mutta siis huumorin kirjoittaminen on vaikea laji. Se on niin kuin tavallaan aliarvostettu siinä, että mä tein siis itse asiassa viime eduskuntavaalin jälkeen, mä kirjoitin Leffa Kässäriin ja mä tein viime syksynä elokuvan, mikä nyt sitten ei tullut teattereihin vielä. Se on tämmöinen maakunnallinen leffa kuin Kasino. Ja se piti tulla huhtikuun 10. päivä, mutta jostain kumman syystä ei tullut. Huhtikuun 10. päivä ensiltaan, mutta nyt heinäkuun lopussa tulee. Niin se just, että se hauskuus kirjoitetaan juttuihin sisään silleen, niin tämä aloittaa keikä just nopeasti sanon. Mutta hauskuus tulee juttuihin silleen, että sä kirjoitat sen rungon ja sitten se hauskuus löytää tiensä sinne. Sä et voi pakottaa hauskuutta. Se hauskuus tulee niinku sinne orgaanisesti. Kyllä mä itse tajunnut sen siitä, että tekee vaikka keksit jonkun tarinan tavallaan näin. Sä kirjoitat sen tarinan ylös, sitten sä katsot seuraavana päivänä uudestaan sitä tarinaa, kun sulla voi olla vähän erilainen mielentila. Sitten voit heittää sinne ne vitsit sinne väliin. Ja se tapahtuu, sä nukut pari yötä sen asian kanssa ja sitten ne löytää tiensä sinne, mutta se ei voi pakottaa sitä. Kyllä, mutta se tarina on tärkeä, että sulla on tavallaan semmoinen niinku punainen lanka siinä, mikä kulkee näin. Ja sitten ne vitsit löytyy kyllä sinne. Nyt näyttää siltä, että tuolla on hirveän valmista tuolla. Joo. Oletteko te valmiina pian? Nyt ne ottaa somekuvia siellä. Joo. Mennään me pienelle tauolle tässä näin, kohta Hesa alkaa vetämään. Mä otan mun kahvikupia ja lähden takaisin kämpille. Kyllä. Kiitos. Kiitos Mikko, kun olit vieraana. Olevan mahtavaa koronaklikki siitä. Ja katsojille vielä, kiitos paljon, kun olit täällä illan mukana. Ja Hesa alkaa nyt vetämään tuosta noin. Ja pistäkää striimi jakoon. Tehkää lahjoitukset sinne Hope ry:lle. Ohjeistukset tuossa alapuolella. Kiitos Viherviisikolle, kiitos SIK Ilonalle ja muille sponsoreille. Minä droppaan mikin tässä vaiheessa. Älä oikeasti droppaa sitä. Se on moro. Hei, kiitos.
No, se siis on ready. Pyörii. Hyvät kansalaiset, seuraavaksi teille esiintyy Hesa-äijä yhtyeineen. Pistä sauna lämpöön. Oikein hyvää iltaa meidänkin puolesta sinne kaikille katsojille. Se on perjantai! Mielen rauha on liplattava meren ranta tai meidän 60 000 järveä. Lössä puusaunan tulille pase harvia päälle ja valuta ämpäri täyteen. Eikö se oo hassu, miten Suomi hengittää vastu? Ja meidät kuuluu huuto velkalauteille mahtuu. Vai turin on kas viilistellä auringon laskutaan. Kansanparannusta taas on ladattuna akku. Ja miten se menee, hä? Pistä sauna lämpöön. Ilta etenee, vipa palja, me hyppätään meriveteen. Saunan juomat nousee huppuun, ei tänne ketä tulla nukkuun. Koko yön epu normaali raikaa, näissä illoissa on aina jotain taikaa. Ja jos joku jarruttaa, silloin naviltua pöytää saan pukkaa. Miksi? Pistä sauna lämpöön. Olo kevenee, haitu huolet saunoissa savusissa ja mänty seinistä valu piikaa. Kun se sauna lämpee, koko maailma paranee. Jokainen meistä kaipaa huoltoa, palata takaisin luontoon. Ja vielä kerran! Pistä sauna lämpee, jengi tahto kylpee. Viidon huolet kauas pois, tää ilta menee karkeloiksi. Suomen kansan. Meidän lempiharrastuksemme on ehdottomasti pistää sauna lämpöön. Hyvä. Jotenkin tosi aavemaista, kun ei ole niitä aplodeja. Jätkät, me ollaan töissä taas. Yes. Oikeasti. Me ollaan tosi iloisia, koska meillä oli tosi paljon keikkoja kevääksi, oli tiedos ja kesälle kans tosi paljon festari vetoi syystä, että nyt ne on kaikki peruttu ja ymmärretään täysin, ei sinne mitään. Mut mä olen niin innoissa, niin kuin me ollaan nyt taas keikalla. Mulla on ollut ikävä teit, mulla on ollut ikävä tätä. Mennään seuraavaan biisiin. Lähdetään pailaamaan Keski-Hesaan. Ha, ha. Ja hyvän asian puolesta ollaan tänään liikenteessä. Hope ry:lle voit lahjoittaa. Ohjeet löytyy varmasti tästä striimin info-hommeleista. Hesan kadut on niin ruuhkasii, autoi ainakin miljoonia ja kaikki on niin kiireisii. Tällä ei Rauma sanottiin. Hesas on niin päättäjii, ison kirkon säätäjii ja paljon TV-julkiksi, mut on mitkin muutamia. Kanaali varreista teräsin ja totesin, et Raumaa ei riitä, ei riitä. Nyt nokka kohti Hesalaa, mä sanon vaan sut, kaikka ei mitään, kaikka ei mitään. Hesa ja täällä moro. Sit muuten mennään!
voittoa kaavarallisi. Oliks sillain niistä peloteltiinkin. Parkkipaikat ilmasi. Ei oo, ei oo, ei oo, ei oo. Mutta rakastuin tähän kaupunkiin, Suomen metropoliin. Kyllä. Mut on mulla vähän ikävä jo Raumallekin. Mut nuoren kävi näin. Yks päivä kanaali varres teräsin ja totesin, et Rauma ei riitä. Ei riitä. Nokka kohti Resolaama, Salo Vaasa. Kaikta ei mitään. Kaikta ei mitään. Esa ja täällä moro. Täällä muuten ollaan! Kuitenkin kuvaushenkilökunta ja kuosiukot, ukkelit, kuosiukkelit, jotka veti meitä ennen. Mahtava keikka mun äijät oli. Taputtaa meille ja saamme siitä hieman energiaa. Tuntuu ihanalta. Nostetaan lämpötiloja, nimittäin tuon rupeaa pihalla olemaan pikkuhiljaa. Hellekelit, niin on täälläkin. Huomenta, huomenta. Ja ei tälle oikeastaan voi muuta kuin nauraa. Perjantaina oikeasti jo 10 astetta. Se menee näin, hei! Hei Pekka, Pekka Polta, meillä seksihelte tulee Suomeen. Lonkerolla siis ainoanlainen, pyöräillä sortissa korkea paine. Pekka, Pekka Polta, meillä seksihelte tulee Suomeen. Elle on ehkä toiveunta, mutta ainakaan ei saada lunta. Onneksi ei saada lunta. Lomalista töissä eteeni tuodaan. Samako mies et oo oikeessa koskaan. Miksi joka kesäloma mulle aina suodaan? Rakeita lunta, jätä sekä loskaa. Etana, etana, hei näytä sarvet. Tarvitsen lämpöä sieluun. Ja viime lomasta henkistä tarvet. Ja joku bakteeri nieluun. Etana, etana, mun uskoni pettää. Sanotaanko näin? Pakka Suomen kesällä kestää. Ei tätä kestää selvipäin! Kuten huomaatte, keikkailusta on ollut pieni tauko. Unohdin jo sanat. Ei enää ikinä. Ha! Hei Pekka, Pekka Pouta, milloin seksihelte tulee Suomeen? Lonkerolla siis ainoanlainen, pyöräillä sortissa korkea paine. Pekka, Pekka Pouta, milloin seksihelte tulee Suomeen? Elle on ehkä toiveunta, mutta ainakaan ei saada lunta. Hei Pekka, milloin seksihelte tulee Suomeen? Tulispa. Festivaaleilla alkaa, vettä tulee ku saavista kaatais. Mä vedän teltassa maamiksia jalkaan, mistä ilmaston muutos hetkeks saatais. Etana, etana, sun toinen sarvi on jäätynyt maahan kiinni. Etelään lähti toi lintuparvi, ainut lämmin on viini. Etana, etana, mun lomat jo loppuu. Miks taas kävi näin? Pakko Suomen kesänä tottuu. Ei tätä kestä selvinpäin. Oi rakas Suomi. Ja kaikki, jotka katsoo siellä, nyt haetaan ne seksihelteet. Näin! Hei Pekka, Pekka Pouta. Siellä seksihelte tulee Suomeen. Lonkerolla siis ainoanlainen. Pyöränä sortissa korkean paineen. Pekka, Pekka Pouta. Siellä seksihelte tulee Suomeen. Thank you.
mulle puukon selkä. Kun on tarpoinu festarit mudassa ja tuliaisiksi sait ton kuumeen, muistaa sadat ei stressata. Ja vielä kerran! Hei Pekka, Pekka Pouta, kyllä seksi helte tulee Suomeen. Lonkerolla siit sä ainoa taineen, pyöräytä sortsit sä korkean paineen. Pekka, Pekka Pouta, kyllä seksi helte tulee Suomeen. Seksihelte tulee Suomeen. Kiitos. Ai itse. Hyvä. 3 biisiä mä olen sydänkohtauksen partaa. Siellä on hyvä meininki Facebookin chatissa ainakin katterin. Jengi diggaa ja se emo Iitta tulee vaan. Ja. Hyvä. Hyvä. Emo Iitta on, on se juttu. Hyviä. Ei enää uploadee vaan emo Iitta. Upload emoita, jos sais sinne chattiin mahdollisimman paljon, oltais tosi onnellisia. Käsi emoita. Tässä kyllä huomaa sen, että nyt kun on pari kuukautta ollut, me oli viimeisin keikka siis 14.3. taisi olla. Me oltiin itse asiassa tässä aika lähellä, me oltiin, ollaan nyt siis tekemään seinällä tätä livestriimiä, oltiin tuossa Kauhavalla. Eikö se Kauhava ollut vai Kauhajoki? Kauhava. Kauhavalla oltiin ja... Joo, tiikeri. Tosiaan, tiikeri. Siitä on tosiaan, se oli 14.3. yli 2 kuukautta aikaa. Joo. Nyt huomaa sen, että kun on ollut sillä, ettei hirveästi ole keikkautunut tai ollenkaan. Muutama livestriimi keikka, missä on vaan vedetty muutama biisi tänään koko setti. Niin kyllä mä jotenkin olen tosi hengästynyt. Et mä olen tosi pahoillani, mutta mä lähden nyt kotiin. Moikka. Älä mene. Tai viet multa kaikki. Ilman sua. Okei. Tämän takia kannattaa tulla joskus meidän keikolle katsoa ihan sit liven yökerhoon tai jonnekin festarille, jos on jossain vaiheessa sitten tässä mahdollista. Koska meillä on tosi hauskoja juttuja. Mä en kerro vitsei. Olkaa onnellisia. Mennään seuraavaan biisiin. Tänään Huuko ja Possi, hyvä. Vaan se on te. Au, let's get funky, yo! Millaista muistuttiin mun on nyt? Näytä häkisen, suikutin Huuko, eikä eri asto tietokaa. Keimi hallo, sun on aivan turat, mulla mitä hiekosta. Ja koko Suomi kulkee sokeena sumussa. Mä muun volkaan, manskuun valkoisessa puvussa. Sopivasti lokettiin, sopivasti sosiin. Tarjolle takas kesoo, ku Kate Moss. Avattuna kreikussi, varattuna lossi. Svekki päällä sekoittamassa kannan vokki. Ei välitetä päivistä, välitetä kellosta. Kuolla ohentamas. Tallaan pulle vartii, pakko päästä jolle. Soi bon funk, mä tarviin actioni, kun mä suihkutan. Hei, come on, mä juoksun niin hyvältä, en pysty pysähtymään. Mut tänään Huuko ei oo possua, tänään possi on mä. Tänään Huuko ei oo possi vaan mä. Tänään Huuko ei oo possi vaan mä. Mä oon Huuko Boss. Sä tulit säästää, mä tulin kuluttaa. Ja kato tyylikästi mustassa puvussa. Jos menee konkkaa kiskaa, se kato teidän niskaa. Meikäläiset kulkee tässä suvussa. Olla spoteilla, niin smokeissa. Tulla ryminällä läpi etu ovesta. Ihan poussina heitän kuubalaisen huulen. Ja huipulla tuule. Mä tallaan puulee partiin. Pakko päästä jooliin. Korviin soi bon funk. Mä tarviin actioni. Ja mimi sulla on niinku napa jäätikkö. Eikä tarvi kysy, hei oot se kunnossa. Mulla on Huuko, suikke pullossa. Mies mokeissa, seminopeissa. Edes auttamas ilmastonmuutosta. Varo miehiin mustissa otanossa. Jos oot matkalla mun vuoroon rukapussissa.
on Hugo Boss. Come on. Tää on kyllä ihana biisi. Tässä tulee aina hyvä fiilis. Niin tulee. Bossi fiilis. Mä jotenkin hirveästi tämän liikunton biisin aikana. Hyvä. Meillä on hiki päällä. Mä haisen hirvelle. En hirveelle, vaan hirvelle. Mikä meillä on seuraava biisi? Jonna täytti 40. Onks tälleen, että halutaanko me lähettää kuitenkin terveiset Jonnalle ehdottomasti? Eiks Jonna täyttänytkin kans? Kolme. Se oli tasan. Paljon onnea Jonnalle 30-vuotis synttäreiden johdosta. Tää seuraava biisi tulee sulle sekä kaikille meille kolmekymppisille. Ihan vaan tiedoksi, kolmekymppinen ylpeä. Erittäin ylpeä. On kolmekymppinen. Selkä on jumissa, polvet paukkuu. Prisma-jonot vaan jatkuu ja jatkuu. Narra kestää viikon ja pötsi vaan kasvaa. Se käy duunista kerää tätä rasvaa. Enää ei oo korolla, vaan uus volkkari. Ja katelinen naapuri Kari. Mut tien pystyy venyy, yöhön kylpee. Klubi vanhin ja siitä ylpee. Jumaliste tiedän, mitä on se raskas työ. Muista miten valvottiin niin työttömänä yö. Maahan olen lyönyt. Tuo päivä yksikään, täs harva meist on rautaa, se tiedetään. Come on! Mä oon kolmekymppinen, kolmekymppinen. Takana on luja putki rillun vuosien. Mä oon kolmekymppinen, kolmekymppinen. En oo enää sinisilmäinen, mä oon kolmekymppinen. Kalapuikko viikset, välvi kalju. Pihalla komeilee Weberia paljon. Klarnalla talous kuosiin kohti. Ja ne huolettavat nuoruuden reissut on takana. Nyt on mukana perä pukama. Ja siksi musta on tullut penkki urheilu hullu. Jumaliste tiedän, mitä on se raskas työ. Muistan, miten valvottiin niin. Niin maahan olen lyön. Mua päivä yksikään. Näs harvamiston rautaa se. Tiedetään! Te tiedätte, miten se menee! Mä oon kolmekymppinen, kolmekymppinen. Takana on luja putki rillun vuosien. Mä oon kolmekymppinen. En oo enää sinisilmäinen, mä oon kolmekymppinen. Yes! Ihanaa! Kuinka paljon huusi kolmekymppinen sinne kohta, kun oli tauko? Mä tiedän, että joka ikinen. Ja isot aplodit teille siitä. Wow! Katotaas nyt hetki, mitä jää nyt on käteen. Kun ilman silmällä se ei vielä pari vuotta näkee. Enkä vielä tiedä, mitä isona mä teen. Tää Tallinnan risteilylle meen. Ja vielä viimeisen kerran. Mä oon kolmekymppinen, kolmekymppinen. Takana on luja putki rillun vuosien. Mä oon sinisilmäinen, mä oon kolmekymppinen. Rapil! Lai, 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 lai. Mä oon kolmekymppinen! Niin olen. Niin olen. Miten sulla meni äsken? Ihan vaan mielenkiintoista, missä sä kävit? Mä kävin pissalla. Ei kun kirjoittelemassa chattiin vähän ihmisille. Okei. Hyvä. En mä keksinyt mitään tekemistä. En mä soita levyjäkään, enkä mä soita kitaraa tossa biisissä. En mä vittynyt seistä vaan tossa. Se on kyllä totta, että tää oli semmonen biisi, missä sulla on nyt ollut tekemistä, mutta kyllä. Joskus myös, milloin vain meidän keikan aikana, Napil voi tehdä mitä vain. Ei ikinä tiedä.
Seuraava biisi on, me haluttiin tehdä kunnia suomalaiselle klassikkobiisille. Tällainen biisi, että aina kun me ollaan lähdetty keikkareissulle, me ollaan aina laittu Samme Papitsinin Daada Daada soimaan, jota myös hienosti Kirka veti aikoinaan urallaan. Rauha molempien sielulle. Mutta me haluttiin tehdä kunniaa tälle klassikolle. Me tehtiin oma versio siitä. Ihan vaan se tekee, että tämä biisi on ollut meille tärkeä. Tämä on kulkenut meidän mukana aina keikkareissulla. Nyt uusi versio kulkee myöskin. Mutta on täällä lavalla. Biisin nimi on Paana Auki. Katakana elämä eessä. Sama jengi taas liikenteessä. Se on radiossa da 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 da. Unohdin jo se paikan nimen, mut tärkeintä on lähteminen. Vie vie mie tuntemattomaan. Täällä tulee ikkunasta, auto kiitää taajamasta pois. Kuva aina tällaista ois. Come on! Da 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 da. Viikonloppun on auki paana. Jo torstaina tankki täytetty on. Elämässä autuaana, muilla aina kiire jonnekin on. Come on! Tässä mennään halki Suomen, missä lienee koittaa huomen. Ja mä laulan da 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 da. Pukureiksi on meidän tuotu, hieman nuotti korvaakin suotu. Ja mä laulan da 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 da. Oli välissä matkaa tuskin, kun este pihalla vaihdamme kuskin. On vielä matkaa kuitenkin. Arjen huolet haihtuu, kunhan vaan mennään jonnekin. Yeah! Kädet kuulee ikkunasta, auto kiitää taajamasta pois. Kumpa aina tällaista ois. Come on! Da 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 da. Viikonloppuna nauttipaana. Mutta kiitos. Joo, mutta tulee hyvä fiilis, että ne on, koska nämä muutama striimikeikka, mitä me ollaan tehty, niin valitettavasti siinä on semmoinen pieni aavemainen sävy, kun siellä ei osta yleisöä. Ja no, ainakin meidän keikoissa, niin meillä on aina erityisen tärkeää, että me päästään vuorovaikuttamaan ja kommunikoimaan sen yleisön kanssa, että meitä tulee katsoa. Me kommunikoidaan, tai yritetään kommunikoida myös siinä teille kameran välityksellä, mutta se on hirveän hankala, kun mä en kuule, mitä te sanot. Et sillä lailla. Seuraava biisi on. Nyt jo klassikko. Y-K-K-N-E! Kasaajan matka huollon ohi sut.
siellä näin, kun pikavuoro lähti Helsinkiin päin. Sä olit liian maailman nainen näihin pieni kyli. Muistatkohan vielä, kun kukaan mun syliin? Olin niin kuin Whitney, minä Costneri Kevin. Ja karvalakki korollani Gede Levin. Meidän piti ajaa niin kauas kuin riittää bensaa. Sit maailman romahti sun mielestäni en saa. On sulle kuitenkin näin vaikka aina. Ensi rakkauteni korhoset aina. Minä jäin sä muutit opiskele Saksaan. Itkin kuunnellen paljon kala maksaa. Come on! Siit on 7300 päivää. Kun viimeks äänesi kuulin. 7300 päivää. Sun palavan mä luulin. 7300 päivää. Haluatko mennä Erika osuuden? 7300 päivää. Anna mennä. Iltaisin yksin maatessani sohvalla. Usein on ollut sun nimen kohdalla. Soittaisinko ja sanon meidän nähdä pitää. Jos et tahdokaan kuulla musta mitään. Tiedän sen. Lähtiessäni rikoin sun sydämen. Unelmat jalkoin. Kiitos. Kiitos. Vaikka aina. Ensin rakkauteni korhoset aina. Minä jäin sä muutit opiskele Saksaan. Itkin kuunnelle paljon kala maksaa. Ja mennä! Hei! Siit on 7300 päivää. Kun viimeks äänesi kuulin. 7300 päivää. Sun palavan mä luulin. 7300 päivää. Mä tiedän, että kaikki osaatte tän kertsin ulkoa. Ja osaatte nää sanat. Kyllä, mä olen sen verran ylimennä, että mä tiedän, että osaatte nää sanat. Laulakaa se chatissa myös mukana. Mennään tää viimeinen kertsi kaikki yhdessä. Siit on 7300 päivää. Kun viimeks äänesi kuulin. Sulla meni tänään toi Eerikan osuus todella hyvin. Kiitos. Tämmöstä meidän keikoilla. Tervetuloa joskus sit paikan päälle katsomaan, kun mahdollista. Ja mä oon vielä ollut selvimpää 2,5 kuukautta. Miettikää silloin, kun on pari kaljaa alla. Niin, mut siis meillä on ollut tänään tosi hyvät jutut. Sehän mua tässä pelottaakin. Ne vaan tuntuu hyviltä silloin. Hei tota, mä julkaisin tänään uuden biisin. Kiitos kaikille, ketä on laittanut palautetta ja, tai kommentoinut ja käynyt kuuntelemaan. Ja mahtavaa huomata, että kannatti kokeilla jotain erilaista. Nimittäin mä ajattelen, että nyt on ollut vähän erilainen kevät ja vähän erilaiset ajat, niin miksei kokeilla myös musassa sit vähän jotain erilaista. Ja se on aika henkilökohtainen, se on diippi, mutta sieltä löytyy mun mielestä vielä se pilke silmäkulmas, mikä niin meikäläisen tekemisessä on aina ollut. Ihanat vastaanotto on ollut näin lämmin. Seuraavaksi vedetään minun uusin laulukappale nimeltään Naamat. Kesäbiisi, kaikilla oli meininki. Oli hassui juomii, tuukan tuomia hulluna huudettiin. Se oli viimeinen kesä, kun se listuttiin, sen jälkeen muutettiin. Eikä me nähty enää vuosi. Nuoruuden frendit harvoin pysyy, mut silloin me luvattiin.
Sit kun ruokat on ohi, niin me jatketaan. Siit mihin jäätiin. Nyt kun jengi taas yhteen kasattiin, niin hetihän se huomattiin. Et hommat on ihan niinku ennenkin, ihan niinku ennenkin. Liikellä laumalla, kun silloin Raumalla, nää tutut naamat on iton ok. Tän illan tarvitsin, itseni palkitsin, jo nää naamat on iton ok. Harva juttu kaikkeen tehoon. Pidetään vuosittain, jos on romuna, täältä saa apua. Välillä kato maailmaan poikittain. Levälle voita ja tarinoita, joista meidät valettiin. Mä haluun kuulla niistä jokaisen uudestaan, joka ikisen. Liikellä laumalla, kun silloin Raumalla. Nää tutut naamat on hiton ok. En sinua tarvitsin, itseni palkitsin. Jo nää naamat on hiton ok. Harvaa juttu kaikkee tehoon. La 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 la. Mut nää naamat on hiton ok. Nää naamat on hiton ok! Joo, nää naamat on hiton ok. Se oli. Itse asiassa tämä on täysin totta. Tämä oli kolmas kerta vasta, kun me vedettiin bändin kanssa tämä nyt, niin kuin soitettiin. Nimittäin tänään, kun me tultiin tänne paikan päälle, niin me kerittiin kaksi kertaa treenata toi biisi, ennen kuin vedettiin se nyt eka kertaa livenä. Jätkät suoriutui tosi hyvin siellä kotona, täällä paikan päällä henkilökunta, ketä on. Annetaan siis isot aplodit mun bändille, Napil Samari ja Ville Siuruinen. Kunnia kiertää suometomste päälliköiden kanssa. Ping. Nyt me lähdetään kaikki lomalle. Me viedään teidät pakettimatkalle. Ai, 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 ja se menee näin. Plus 200 lakeita luvassa. Se pyörit muijaskaan festareen mudassa. En anna pakkasen purastaa. Päästävä pulahtaa vilkuta koneen ikkunasta. Työputkeen katkaisen. Terkkuja Suomeen, hajotkaa pakkaseen. Toi tsekkoo kamasta. Mä sekon ikkuna paikalla, kroksit jalassa. Ei mikä voi tätä fiilistä pilata. Ei edes työmaa, hotellin etu pihalla. Sano kaikille viikoksi hyvästi. Painan Helsingin turistirysöksi. Kukivi luoli, Jorgos kantaa juomia tuoliin, patsata odissa lasten altassa. Se menee näin! Ja sika pyörii vartassa. Tää on muille pelkkä pakettimatka. Mulle tää merkkaa enemmän. Työlaukku lanteella rannalle jatkaa. En ehkä kestä, vaan onnesta repeän. Droppista drinkkii karapolalla. Kaks tähteä on mulle ku sviitti. Eikä ees kuumata ahepa tyytti. Polukka poltta ku helvetti. Basaris pummata hunti on feikki mennenist. Ei vaan duuni ei kieli muuri. Diskos paranee auringon pistos. Ei ajo kortti ei kypäri. Kanna huolta vaiks tippu kivi luolassa sydärin. Suoja kertomme kasvoille. Ja lopuks pistää propsit vielä aurinkomaikoille. Kapupealaas on tippukivi luoli. Jorgos kantaa juomia tuoliin. Patsataa odissa lasten altassa. Ja sika pyörii vartassa. Tää on muille pelkkä pakka.
Tunnekaa ittenne siellä, missäkin auttakaa. Te olette etelän lämmössä. Ja nyt saa tuulettaa. Jee, ettei voi muut kun tuulettaa. Kumpa voisin elää tän uudestaan. Vielä kerran. Tää on muille pelkkä pakettimatka. Mulle tää merkkaa enemmän. Yölaukkulanteilla rannalle jatkan. En ehkä kestä, vaan onnesta repedän. Oi, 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 oi. Tätä tunnelmaa. Oi, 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 oi. Tätä tunnelmaa. Ollaan Alania, Bossia, Greta, Sani, Biisi ja Kultaa, Jetiko. Aihakapa, Loremo, Liinos, Kanarialla, koko Espiko. Alania, Bossia, Greta, Sani, Biisi ja Kultaa, Jetiko. Aihakapa, Loremo, Liinos, Kanarialla, koko Espiko. Nyt mä kävin pizzalla. Siellä on bäkkärillä pizza. Mä tykkään susta. Samoin. Sä on tietenkin niin tosi outo. Kiitos. Mä otan ton kohteliaisuuteen. Meillä on yksi biisi enää vetää. Tän myötä. Tän myötä me halutaan kiittää kaikki. Ja ensinnäkin napiliiket on ollut isona syynä siinä, että tämmöinen tapahtuma on järjestetty. Ja Napilla on myös siinä ollut nyt hyvän tekijänä. HPRY on lähtenyt tähän myös mukaan. Ja heille ollaan nyt sitten, no katsotaan keikan jälkeen, miten on käynyt, mutta että varat, jotka tästä tulee, niin ohjataan sinne sitten HPRYlle. Ja kiitos myös kaikille muille yhteistyökumppaneille, SIK, Viherviisikko, jotenkin Tapsalle terveiset täältä. Me halutaan kiittää meidän puolesta tästä päivästä, illasta. Kiitos jätkät, oli kiva olla taas keikalla teidän kanssa. Yksi biisi vielä. Sitten me ajateltiin mennä vähän juhlistaan tänään mun uutta biisiä, joka on julkaistu. Jos ette ole tosiaan vielä kuullut, paitsi äsken tässä livenä, käykää myös kuuntelemaan Spotify, YouTube, löytyy joka puolelta. Viimeisen kappaleen myötä me sanotaan hei, me lähdetään nyt terassilta lentoon. Kaako, kiva ettu kenno joo, seitin ohue rento, lähetä terassilta lento. No selvä sitten, mennään! Ekat helteet on helmeen, heti terteelle tapaa frendei ku kerkee. Näpeissä on hele ja laager, hyvästy huolettu valmiina menettää kaiken. Ota karsina topkani, kuulet kulman spottaan hameet ja korkarit. Mun kiitorata on 4 viikon vapaat ja ne vaihtuu. Kuuleeko Suomen maa, tänään ei nukuta. Saa ja aina joku erottaa. Kai yhdet vielä otetaan. Silloin pojilta takki aukeaa. Kiva ettu keno joo. Seitin ohue rento. Lähetään terassilta lentoo. YKK. Onks sun pomo numero? Mä siirrän aamuvuoroa. Lähetään. Parhaista pöydistä kauheita päätöön. Vesi on hyvä kompaatia. Kiva sit on pyörii lattial. Kun oneen pellist pärisee, niin kroppa rupee. Kuinka sattuikaan, enää ei nukuta. Alkaa tassi, alkaa viipattaa. Kunnes joku erottaa. Kai toiset vielä otetaan. Silloin pojil takki aukeaa. Kiva etu, kenno joo, seitin on. Sun pomon numero, mä siirrän aamuvuoroon, lähetään ja sit mennään, hei! Lähetään terassilta lentoon! Lähetään!
tuota himaa, mut täältä veisaa ollu vapaalle ku Tom Hanks Castaways. Ei et oo menos mihinkään, mä yhden tarjon ennen kuin lähetään. Turha alkaa jarruttaa, liikuta vasta koko lämpö, lamput sammuttaa. Tänään kainataan ja flowataan, mitenköhän se meinaa, ei oo hajukaan. Joka ikinen, kun mä lasken neljään, kaikki hyppii. YKKNE! Kiitos! Hyvä. Kiitos! Kiitos!
tell them what it's gonna be. New school OG, putting weed smoke in the breeze. Y'all 720p, we in ADHD, fully high def MCs. And you know we going right on in. Dark side, call me Kylo Ren. Ice cold flow, cryogen. Fuck a IOU, I leave a ION. 01, I'm self-made in the lion's den. I got a big roar, big suite on the sixth floor. Big money, big score, big, big tour. I'm such an animal, I'm showing up with Noah's Ark shitboard. Shit, I'm big ill, wear the sick ward. Pull the ripcord, paratrooper. Lyrical semi-automatic and I'm letting off shells like I'm jumping on a Koopa. Stone cold like I'm looking at Medusa. Click, clack, bang when I aim the bazooka. Coming for your fucking neck like you rocking a chain in the water with barracudas. Better reconsider where you scuba. Killing it well from living through hell while feeling the L. Knowing that one day I'll be living this well. Webby dope, y'all just really gotta listen to tell. The boy fresh like I still got silica gel up in the pocket. Dripping like aquatic. Mammals on land, goddamn, yo, I got this. Stack my deposits, hot shit. Hook 'em with the phonics. 2020 vision, better watch it. Ow. I've been on a wave, and I did it my way. And we gon' get it all day. If you get in my way, then I'm digging y'all gray. Yelling out, yippee-ki-yay. I've been on a wave, and I did it my way. And we gon' get it all day. If you get in my way, then I'm digging y'all gray. Yelling out, yippee-ki-yay. I'm a diehard drive off, better give me 5 stars. Even with the paid time off, I'm a grind hard. Lights on, lights off, shooting on a tripod. I frost, ice, ice, vanilla ice, y'all. Yippee-ki-yay, don't forget it. You could tell a difference in Eminem and Exhibit. I don't give a fuck about a critic. Cause part of being human is making stupid decisions. I'm living proof that the kid is more Bruce than Willis. Tequila juice and syringe injected into our livers. Give little fucks like midgets sticking the middle fingers. And when I drop shit and you on a stool like a pigeon, that's how you making a name by. I'm rubbing off on my pupils like pink eye. I should say welcome to the home of zero fucks. I'm glad you came by. And I waved by and became high. I'm on a plane, on my hang, no, I'm a hang glide. I go insane, look at the brain, look at the play by. Became a black belt at the same time. Need I say more? It should never have to be that way. Say what's on your chest and what you feel, man. You got me. Be honest. I can hear you from 100 feet away. I'ma live. Yippee yippee ki yippee ki yippee ki. Miksi tahdo olla munkaa, jos mä rakastan sun leviksi? Miksi tahdo olla munkaa, jos mä rakastan sun ponnari? Miksi tahdo olla mun? Mitä sulla menee? Ootko seurannut suomi-rappiskeneen? Meinaan vaan, kuolla nykyisin aika big deal. Ja siksi kehtasin laittaa sulle viestiin. On sama ujo poika parannalla, mut aina darra ja taivas on harmaampi. Löysin naamakirjasi arvaamalla, uus sukunimi myönnän pettyneeni karvaasti. Sekos elämäni askelmerkit, on vastenmielinen mut edelleenkin herkkis. Siksi toivon et vastaat hellästi, jos et tahdo olla munkaa, tee se selväksi. Toisin kuin teininä teit, meillä oli jotain mut ei koskaan ollut meitä. Ei sillä tavalla, ja siitä on hajalla, koska ensisilmäyksellä sydämeni vei. Miksi tahdo olla munkaa, jos mä rakastan sun bemari? Miksi tahdo olla munkaa, jos mä rakastan sun leviksi? Miksi tahdo olla munkaa, jos mä rakastan sun ponnari? Miksi tahdo olla mun? Kuules muu, Suomen laade, Kasanova, maailman matkaaja. Nimi pitkä perä, niin et levii maskarat. Ja sä lupasit olla aina mua vastassa. Nyt on jollekin toiselle raskaana. Mä kerron Suomeen ja kumoon muki. Se oli sun oma päätös jäädä lähiöön sutiin. Sä jät kondekaan, mä sydän muuttuneena kesken korpea. Silti toivon sulle onnea. Niin kuin Jon Bon Jovi, tää piti olla ikuista. Nyt voin enää somen kautta vilkustaa. Ja lähetään lentosuhkoon. Ja koulukaveri kuva makari seinään ripustaa. Tunteiden tsunami, tasottu tyyneksi. Vaikka joka kesän piti mennä kimpa syyteriin. Kuunneltiin naikkareit, päkkäreit ja spaisareit. Siit miten kaks muuttu yhdeksi. Visionaire, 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 vision
Meillä on hullu meno, meillä on hullut muuvi, sulla päällä hullut yli polopaita. Jengi sanoo musta tullu stare ja mä sanon niin, et mä oon ollut aina. Sanon niille, et mä oon ollut aina. Bully flame sun iPod. Kun pike on sun huuden naapurit, sanoo tuo menee Aito G. Aito G, Aito G, ratatata. Aito G, Aito G, ratatata. Pike on hullu motherfucka. Pidetään tyyli palavana. Palavana täällä on kuuma. Hullu tyyli meiltä meille. Pike kyllä tekee tän teille. Gracias, ihana armo, sun takias jengi valvoo. Ei me pyydä täis paljon, anna sitä mitä sul on tarjoo. Sulle ku pimeä uhka, ku velet on yhdessä busta. Mä oon se pimeä nurkka, muista äitisi varotti musta. Mulla on se pakko paita tyyli, pikel on hullu tyyli. Se mitä ne pyysi ei ollu myynnis, joten ne koitti syyhki. Teillä on se vanha leimi tyyli, teillä ei oo game tyyli. Tunnistan feikki tyypit nytkin, ettei oo mahtumas kyytiin. Aito G, hey. Jatkitaakin ketkä uskoo muuhun. Kulta himas kutsun kuulla murru. Skeina sekasin mun niin on mäki. Visionääri. Mä lupaan mä säälin niin. Ketä mä häärin. Aito G. Tää ei oo mitään parodi. Tuntemattomasta somalist. Just se somali. Huuden ne puhuu ihas kun ne tuntis. Toni tunnis. Mut silti päädyn hoitaa hommat talle tunnis. Ja jos ne sanotaan tuuri, voin tuoda mun koko fitu huuri. Anna sana ja me tullaan, me jaloja villi suomeksi sanottuna. Anna piirän sulle kuvan, mä kaipaan mun passin, ketä antoi luvan. Niin, ja kysyn vielä tuinko mä, tiedän tuun. Tuskin meni suun takaa, ohi suu. Rekosta tuli puun takaa, tiedän tuu. Laita suomi rapi huutamaan, iso juu, juu. Obi-Wan Kenobi, tiedän mä jedi. Läänit nyt jokainen, meidän jo heti. Kun sun appi syntyy, oli mä ready. Kysyt vielä kuka Aito G tääl veli. Kuka Aito G tääl veli. Kysyt vielä kuka Aito G tääl veli. Siin se stand up kosta, hype, mun ei tarvi osta. Aito G. I don't see, hey, I don't see, I don't see, hey, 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 I don't see, I don't see, hey, I don't see, I don't see, hey, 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 the feeling of the physical, I'm watching the eyes, the invisible, so when I'm looking to see your light shine through, you front it, and that only make things difficult, true that, if we could only let our true colors show, better chance that way to let real love flow.
can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I need you right now. Right, let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness, cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness, that I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my babe shit. Act like you can't tell who made this new gospel, homie. Take six and take this. Take this. Hey. Ja jumita takanurkaa, mut tytöille tarjolla vaan kovaa stagaa ja purkaa. Ei turhaan tarkkaa, mistä sängystä herää. Mä en diskriminoi, vaan reguloi joka sävystä perää. Silti kannan vastuuni, ja jos ei oo vaimo matskuuni, niin mä laitan kaksi kumia. Kaiken näköiset hullu on vastaan tullut, ja se on hullun puhet, ettei järvi muka kuulu. Mitä useampi soltan ja sitä lujempaa mennään, plus se kukaan ei sukella enää järve, jos on levää. Jos settis loistaa pimeässä, kun pylistä te halu syyllistää, mut ois parempi käydä syynissä. Me ollaan poikien kaa, etitty kissoja koirien kaa, ja välillä tuntuu ettei toivoakaan. Se on kyllä nyt varmaa, etten koskekaan suhun, jos on Suomen kesä, kylmä, lyhyt ja harmaa. Mä en oo russu ja mussu tai tussuu, sillä toi sussu on nutsu ja hutsuu. Se korppi katka sut katkaisee nokkaan. Entä te niele, sä niilet vaan kiehee? On joka miehen siemen sun mieleen. Se katka sut patkaisee nokkaan. Sä luulet olevas kuuma kissanainen, nainen kielen tulee lähinnä Jutta Urpilainen. Tyttörukka jää väliin kukkaset, takku tukka lutka saat rukkaset. Pannu huone niin pikinen, sut tietää likipitäen joka ikinen. Vaik oisit taitavin, jätän väliin sun haitarin, vaik se ois naitavin. Mun mielestä ainakin nyt on jo aikakin olla antelian sijasta välillä saitakin. Jos sä yrität olla seksikäs, niin yritäs vähän lisää, ja paljon sun olikaan sitä ikää. Siinä on mun vinkki, sun on silikoni hinkki. Ja pinkki saalis, naama maalis ja kaikkee muutkin kinki. Minkki shitti, mut ei mitään kaalis, bitch. Mä en oo russu ja mussu tai tussu, sillä toi sussu on hutsu ja hutsu. Se korppi katka sut katkaisee nokkaan. Kauheerotko. Entä te niele, sä niilet vai kiehee? On joka miehen siemen sun mieleen. Se ketä niele, sä niilet vai kiehee? On joka miehen siemen sun mieleen. Se,
hiffaa. Juon varsinkin, jos joku muu hiffaa. Jos et hiffaa, on hullu. Just kun mun känni pullosta, hullu. Viina varmaan vie hauta, mut saadaan pahan matkalla laulaa. La, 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 la. Onhan tää nyt hauskempaa kuin mikä vaan. Uuteen nousuun juodaan aamukuuteen. Ja meen juoppo hulluuteen. Sit on hyvä lähteä rakentaa. Lähetään Pohjanmaan kautta vauhti hakemaan. Tää on niin hauska, ettei tähän totu. Eikä tää vielä tänäänkään lopu. Mulle jo huolen häivää. Darra tulee kyllä, mutta minä määrän päivän. Juon, juon, minä voin juon, minä tykkään olla kännissä. Hey! Juon, juon, minä voin juon, tahdon heilua hulluna humalassa. Hei, hei, ja otetaan taas, minä tykkään olla kännissä. Hei, hei, ja otetaan taas, tahdon heilua hulluna humalassa. Mä juon siksi, et se on kliffaa. Juon varsinkin, jos joku muu hiffaa. Jos et hiffaa, on helle. Juon oli sitten talvi taikka helle. Kun mä juon, mä oon hauska ja affa. Joten juo sinä poikase jaffa. Haluun olla laista, mä haluun hanskat naulaan paiskaa. Mä oon pyrkinyt vähentää, mut en tänään. Koska tänään muukin kun sää on märkää. Niin kun varmaan näet ja kääntyy päät. Mä en syljellä siiniin säästyy räät. Ja sinne jää vain jäät. Jos oot lähelkään rähinää, niin kansis hörppää. Tää, tää ja tää drinkki ja nää shotit kääntää kohti ääntää. Juon, juon, minä voin juon, minä tykkään olla kännissä. Hei! Juon, juon, minä voin juon, tahdon heilua hulluna humalassa. Hei! Hei, ja otetaan taas, minä tykkään olla kännissä. Hei! Hei, ja otetaan taas, tahdon heilua hulluna humalassa. Yes, yes. Minä kaiken juon, minä elämäni juon, minä naapurinkin viinat juon, minä talkat juon, minä eläkkeet juon, minä naimonkin perinnöt juon, minä asunnot juon, minä metsät juon, minä maat ja minä mannut juon, minä raktorin juon, minä hevoseni juon, kissat ja koirat sikana juon, minä rapulaan juon, minä humalaan juon ja selvinpäinkin minä juon, minä muutaman juon, minä muutenkin juon ja sittenkin minä juon, minä duurissa juon, minä mallissa juon, minä duurissa juon, minä send you back to Arkansas. Oh, yeah, man.